Ja tervetuloa tänne koko kansan olohuoneeseen. Eikö tämä ollut tämä musiikkitalon idea, että ollaan tässä keskustassa ja on mahdollista kävellä ovesta sisään. Ja nyt näin on tehty tämän paneelin kanssa. Ja myöskin oikein hyvää suomalaisen kulttuurin päivää ja Kalevalan päivää kaikille. Oikeastaan tämän keskustelun lähtöpiste tai idea oli se, että miten tämä suomalainen kulttuuri voi tänä päivänä, mutta ennen kaikkea miten voi kulttuurin tekijät. Ja kun eri taiteilijoiden ja artistien kanssa on käynyt keskustelua, niin aikamoisia ongelmia tuntuu olevan tänä päivänä taiteilijoiden ja artistien toimeentulossa. Ja myöskin tämä kenttä on muuttunut valtavan paljon suhteessa siihen, että mistä se raha tulee ja miten ne tulot muodostuu. Tietysti ollaan paljon kansainvälisempiä, mutta myöskin uusi sosiaalinen media ja verkko ja internet ja kaikki muu muuttaa aika paljon kulttuurin jakelua. Ja tietysti ehkä kaikkein eniten se on näkynyt musiikissa, mutta tietysti kaikki muutkin taiteenlajit varmaan tässä keskustelussa, niitä voidaan sivuta. Mä sain jo protesteja, että tässä ei ole mukana kirjailijoita, mutta täällä on kyllä Lotta-Liina Pokkinen, joka on yhden kirjailijan, eli Sofi Oksasen sopimusten tekijä, hän täällä kotimaassa ja näin poispäin, että voidaan näitäkin teemoja hyvin sivuta. Ja tämä porukka, joka meillä on täällä tänään koolla, niin ensin täytyy sanoa yhdet terveiset, eli Santtu Matias Rouvali lähettää kaikille lämpimiä terveisiä lapsisairaana, eli tämmöinen force majeure-tilanne, hän olisi nimenomaan halunnut tulla tähän paneeliin ja oli muuttanut omia aikataulujaan sen vuoksi, mutta tälle esteelle ei voi mitään, mutta koitetaan, varmasti muut panelistit täällä pystyy vähän paikkaamaan ja yleisössäkin saattaa löytyä klassisen puolen asiantuntijoita ja kuullaan siitä puheenvuoroja. Mutta jos mä esittelen muut läsnäolijat, niin tässä on Anssi Kela, levylaulaja ja Markus Nordenstreng, muusikko ja myöskin Muusikkojen liiton aktiivi. Onko oikein? Säveltäjät, sanottajat, Elvis ry aktiivi. Lotta-Liina Pokkinen, joka on tässä, on Muusikkojen liiton lakiasiain päällikkö Suomen Muusikkojen liitosta. Ja sitten Niko Kangas, artist manager Full Steam Records, joka tuntee sitten tätä manageripuolta. Ja oikeastaan mä ajattelin, että me lähdettäisiin liikkeelle niin, ja ehkä tässä on tärkeää sanoa vielä se, että me ajateltiin myöskin niin, että keskustelu etenee sitten niin, että yleisö voi osallistua ja tulee kysymyksiä, kommentteja, puheenvuoroja varmaan yleisöltäkin, mutta mä oikeastaan ajattelin lähteä liikkeelle, Anssi, sinusta. Sä oot avannut aika paljon tuolla Facebookissa ja internetissä omaa taiteilijan tulon muodostusta, ottanut yhden biisinkin osalta eritellä sitä aika tarkkaan, että miten tulot muodostuu ja vähän protestoinut meidän kaikkien musiikin kuluttajien suosimaa Spotifyta vastaan, miten vähän siitä jää taiteilijalla käteen. Niin kertoisitko vähän, mitä levylaulaja tienaa ja miten tienaa tämän päivän Suomessa? Joo, ehkä mulla lähtökohta siihen, että mitä varten lähtenyt näitä asioita avaamaan, että ensinnäkin huomannut tätä hommaa, kun tekee, että ihmisiä jotenkin hirveästi kiinnostaa tämmöiset asiat, että aina kun tapaa uusia ihmisiä, niin jossain vaiheessa keskustelu aina jotenkin kääntyy siihen, että mitä mä tienaan. ja mä huomaan, että siihen liittyy hirveästi myöskin niin kuin väärinkäsityksiä ja semmoisia aika sille leveällä mutupohjalla vedetään, että ihmisillä on tietynlaisia käsityksiä, että miten jutut menee ja että mistä artistit rahansa tienaa ja myöskin siitä, että mistä ne saisi tienata ja mistä ei saisi. Että se on niin kuin jännä huomata, että suurin osa ihmisistä allekirjoittaa sen, että esimerkiksi artisti kun tekee keikkoja, että se on sitä oikeaa työtä ja että siitä artistin kuuluu saada palkkionsa, mutta sitten taas kun ruvetaan puhumaan niin kuin tekijänoikeustuloista ja tämmöisistä, niin taas tutaankin vähän semmoiselle vyöhykkeelle, että monella tuleekin semmoinen näkökanta siihen puheen parteen siinä vaiheessa, että semmoiset asiat taas ei ole niin merkityksellisiä. Ja vähän tämmöistä niin kuin kansanvalistajan viittaa sovittellut harteille, niin siinä mielessä, että halunnut sit tuoda faktaa tähän keskusteluun, että mä oon ihan lähtenyt avaamaan omia tienestejäni tuomalla tähän keskusteluun silleen puhtaasti
mustaa valkoisella. Et Spotifystakin kun puhutaan, niin yleensä se vedetään sille aika fiiliksellä. Ja mä oon halunnut sitten ihan konkreettisesti kertoa, että mitä sieltä Spotifysta artisti tienaa. Ja en mä tiedä, olisiko tässä alussa nyt paikallaan vaikka käydä läpi tämmöinen niin kuin pieni presentaatio tästä mustasta valkoisella ja lähtee vaikka sen pohjalta liikenteeseen sitten. Mä kirjoitin... Se olisi ihan hyvä, jos vähän avaisit sitä, mitä olet näistä kirjoittanut aikaisemmin. Joo, kun mulla on tässä oikein muistiinpanotkin tehty, niin käytetään näitä nyt sitten. Mä kirjoitin tämmöisen blogikirjoituksen teoston pyynnöstä teoston nettisaitille. Se on otsikolla Mitä hittibiisillä tienaa? Se on sieltä edelleen luettavissa. Ja siinä mä avasin mun Levoton tyttö-kappaleen. Räjäytin atomeiksi siis siinä mielessä, että mä erittelin, että tämä yksi biisi, mikä on mun urani isoimpia hittejä, että mitä siitä loppujen lopuksi sitten tuli artistin suuntaan ja mistä eri lähteistä. Ja nykyisinhän tässä viime aikoinkin on uutisoitu, että eihän levyjä juurikaan kukaan enää osta, että levymyynnit romahtaa vuosi vuodelta, sukeltaa aina vaan syvemmälle ja syvemmälle, ja sitten samaan aikaan nämä tämmöiset suoratoistopalvelut lisää suosiota, kuten esimerkiksi Spotify. Ja Spotify mulla on tässä, että Levoton tyttökappale vuonna 2013, se soi Spotifyssa, tai se soitettiin sieltä 1,253,640 kertaa. Eli tuommoinen 1,3 miljoonaa toistoa. Ja royaltit, mitä mä sain näistä 1,300,000 soitosta, kun laskee mukaan teostoja, joita Spotify myöskin korvaa, niin mulle tuli näistä 1,3 miljoonasta soitosta 4400 euroa. Ja jos siitä laskee keskiarvon, niin se on 0,0035 euroa per yksi soitto. Ja näähän niin kuin riippuu ihan täysin artistin tekemästä levytyssopimuksesta, että mitä sieltä loppujen lopuksi tulee. Ja mun tapauksessa mun levytyssopimus tämän Levottoman tytön osalta on ollut oikeasti hyvä. Mä tiedän, että suurimmalla osalla artisteja ei ole semmoista levydiiliä, mikä mulla on ollut, ja että ne saa oikeasti murto-osia tästä summasta. Et sinänsä tämän niin 4400 euroa, se on niin kuin ihan ok summa yhdestä biisistä yhden vuoden aikana. Mutta pitää ottaa huomioon, että Levoton tyttö oli mun uralla kumminkin semmoinen täysosuma, joita tulee vaan, että edellinen vastaava täysosuma oli 1972 kappale vuonna 2003, että nyt puhutaan tämmöisestä niin kuin yksittäisestä piikistä. Mitä tulee sitten niin kuin muihin nettitienesteihin, näihin niin kuin downloadeihin, eli jos sä esimerkiksi iTunesista lataat Levottoman tytön itsellesi ostat, niin siinä tämä keskiarvo per lataus, mikä tuli mulle, oli 0,456 euroa, eli noin 0,5 euroa per lataus. Eli tähän niin kuin Spotifyhin verrattuna tietysti moninkertainen summa. Mutta tämä niin kuin juttu, mikä ehkä suurelle yleisölle aina tulee jotenkin yllätyksenä, että nämä tämmöiset niin kuin download-tulot, niin kuin nykyisin levymyyntitulot, Spotify-tulot, että ne on tavallaan semmoisia niin kuin hyvin pieniä puroja siinä virrassa, mitä artistin tienestiksi kutsutaan, että missä se oikeasti biisin tekijän ja artistin tavallaan tämmöinen niin kuin oikea elanto kelluu, niin se on siellä radioaalloilla. Levoton tyttö soi vuonna 2013 kaupallisilla kanavilla ja Ylen kanavilla 6189 kertaa, ja toi on niinku semmoinen summa, että se oli vuoden soitetuin kappale, eli puhutaan niinku todella suurista radiosoittomääristä, ja radiostahan artisteille tuloutetaan tekijänoikeustuloja niinku kahdesta pisteestä, että teostosta maksetaan biisin tekijöille, jos on säveltänyt kappaleen, sanoittanut kappaleen, ollut mukana sovittamassa sitä, niin teosto maksaa radiosoitosta näille tahoille. Ja Gramex puolestaan, jotka menee yleensä ihmisten puheessa sekaisin, että teosto ja Gramex, että ne on yksi sama asia, niin Gramex puolestaan maksaa kappaleen esittäjille, niille laulajille ja niille muusikoille, jotka soittaa ja laulaa
sillä raidalla. Ja tietysti mun tapauksessa, Levottoman tytön tapauksessa, kun mä olin itse tehnyt sen kappaleen, mä olin itse esittänyt sen, niin tilanne oli myös aika harvinainen siinä mielessä, että näistä tuloista 100% tuli mulle. Et yleensä niitä jaetaan hyvinkin suurelle joukolle ihmisiä. Ja näistä vähän päälle 6000 soitosta Teostyö Grabex tilitti mulle 58 713 euroa, eli lähes 60 000. Ja tietysti kun tätä lähtee vertaamaan sitten Spotifyn tuohon 4400, että tämähän on niin kuin semmoinen argumentti, mitä kuulee aika paljon nykyisin, että Spotify itse asiassa maksaa paremmin kuin radio. Mutta nämä on niin kuin käytännössä nyt nämä luvut, noin 60 000 vastaan noin 4500. Ja tästä radiosoitosta voi laskea, että keskimäärin siitä mulle tuli noin 6 euroa per soitto. Ja näähän vaihtelee niin tosi paljon radioista riippuen. Ylellä on ihan erilaiset tarifit. Yleltä saattaa saada 20 euroakin per soitto, kun taas joku pieni paikallisradio saattaa tilittää vain 40 senttiä per soitto. Et siinä on tosi iso haitari. Ja sitten oli muunlaisia tilityksiä. Keikoista maksetaan teostokorvauksia, TV:stä, sitten on tallennuslupamaksuja, ulkomaalta tulleita soittoja. Niistä tuli sen verran vielä tuohon päälle, että yhteensä Levoton tyttö kappaleella mä tienasin 75 694 euroa, noin 76 000, mikä on, niin kuin, mä olen erittäin tyytyväinen tietysti tuohon summaan, että mä haluan nyt kaikin voimin välttää semmoisen asetelman, että mä olisin täällä nyt jotenkin valittamassa näistä asioista, koska toi on niin kuin, toi valtava summa rahaa. Mä ostin koko rahalla jätskiä ja purkkaa. Ja mut niin kuin edelleen haluan korostaa sitä, että tämmöisiä Levottoman tytön kaltaisia hittejä artistilla on yleensä, niin kuin mun tapauksessa, esimerkiksi kerran 10 vuodessa. Ja levylle piti kumminkin tehdä myöskin tuon albumin tapauksessa 9 muutakin kappaletta, ja joka kappaleen eteen pitää tehdä se tavallaan se sama työ, ja yksi kappale sitten saattaa olla se, mikä räjäyttää sen pankin, että tavallaan sillä niinku yhdellä biisillä kustannetaan myöskin niiden muiden kappaleiden tekeminen, ja tämä on tietenkin bruttosumma, että tuosta sitten verot pois, että se jätski ja purkkavuori sitten oheni siitä jo jonkun verran, mutta tämä oli ehkä, no en sano lyhykäisyydessä, koska tämä nyt ei ollut lyhyt esitys, mutta purettuna, että tavallaan nämä on niitä erilaisia puroja, mistä muodostuu tälle laulaja lauluntekijän vinkkelistä se päällimmäinen tulo. Ja silloin, kun kaikki tähdet on just oikeissa asennoissa, niin tämä on tavallaan semmoinen summa, mihin Suomessa voi päästä yhden biisin tekemällä. Mutta korostan edelleen sitä, että erittäin harvinainen tapaus, ja mulla on hyvä levytyssopimus, mä oon yksin tehnyt kaiken. Tässä on paljon tämmöisiä tekijöitä, mitä varten mä saan tuosta, toi 76 000 euroa on paljon isompi määrä, mitä se monella muulla artistilla vastaavan hitin yhteydessä voisi olla. Kiitos Anssi. Sä oot Lotta-Liina Pokkinen lakiasianpäällikkönä Suomen Muusikkojen Liitossa, ja joudut varmaan niin kuin kaikkien muusikojen kaikenlaisten toimeentuloasioiden kanssa tekemisiin, ja ehkä nyt on kuultu yksi menestystarina ainakin yhden biisin osalta, mutta siinäkin nähdään jo nämä rakenteelliset ongelmat, että uudessa mediassa Spotifyssa tulot on aika mitättömät verrattuna, voisi sanoa, vanhaan median radioaaltoihin ja näihin. Miltä tämä muusikkojen tulonmuodostus näyttää sun näkökulmasta? No, silloin kun mä luin, että Anssi oli avannut tämän keissinsä, niin mä tuuletin siellä mun ikkunattomassa kopissa siellä pienessä ammattiliiton huoneessa sen takia, että mä olin niin monta vuotta odottanut, että joku tekisi ton. Mä oon itse Muusikkojen Liitossa 15 vuotta auttanut muusikkoja, aloittelevia artisteja, pidemmällä olevia ihmisiä niiden levytyssopimuksissa ja konsultoinut siitä sisällöstä. Ja tämän 15 vuoden aikana levytyssopimusten sisällöt on radikaalisti muuttunut. Tietysti siihen vaikuttaa se, että todella monet levyyhtiöt, mitä Suomessa oli vielä vuonna 2001, niin niitä ei enää ole, vaan isot kansainväliset yhtiöt on ostanut niitä. Ja silloin, kun iso kansainvälinen ostaa jonkun pienen suomalaisen yhtiön, niin sinne tulee sitten nämä kansainvälisen yhtiön sopimuspohjat myös. Että Universal, Warner, Sony, nämä isot nykyajan major-yhtiöt, niin kyllä niiden levytyssopimukset on semmoisia 15 sivuisia vähintään. Ja sitä kautta
tämä koko business on muuttunut aika huomattavasti ja ne artistin tulot on pienentynyt huomattavasti, niin kuin tuo Spotify nyt on siitä ehkä se suurin esimerkki. Ja sitten koko ala on, no toisaalta se on muuttunut, toisaalta se ei ole muuttunut. Muusikointi on aina ollut semmoinen tietyllä tavalla läpikulkuammatti, että täällä on porukkaa, joka tekee sitä ihan lapsesta asti ja sitten päätyy ammattilaiseksi ja yrittää pärjätä. Ja sitten on aina ollut näitä missejä ja mäkihyppäjiä, jotka tulee ja menee ja keikkailee. Ja silloin kun ne on keikalla, niin ne on muusikkoja sinä iltana. Mutta se mitä on ehkä vielä tullut tähän lisää on nämä formaattiohjelmat, jotka selvästi on muokannut myös ammattilaisten esimerkiksi levytyssopimuspohjia. Et kun meillä on tyyli Voice of Finland, Voice Kids, ja siellä keksitään joku tietty jippo sinne kilpailusopimukseen, koska tiedetään, että niiden tyyppien on pakko se allekirjoittaa, koska esimerkiksi Voice of Finlandissa ei pääse koko kisaan, ellei allekirjoita jo valmiiksi levytyssopimusta ja kaikkia niitä muita sopimuksia. Niin kun se siellä saadaan menemään läpi, niin kyllä se näkyy sitten myös niissä muissa sopimuksissa. Esimerkiksi Voice of Finland ensimmäisen tuotantokauden, se ensimmäinen sopimusversio, niin siellä oli semmoinen ehto, että kilpailija antaa levyyhtiölle osuuden myös kaikesta muusta tulostaan. Ja se prosentti, mikä siinä sopparissa oli, mä en tiedä arvaatteko sitä, mikä se oli, se oli 50. Se oli 50% keikkatulosta, kaikesta mahdollisesta tulosta. Ja silloin onneksi sitten sen verran ammattilaisia nousi vastarinta, että me saatiin sitä muutettua liiton avustuksella. Nyt se on siellä 12%, mutta se on edelleen aivan pöyristyttävää. Just viime viikolla mä näin yhden levytyssopimuksen, missä myös artisti sitoutuu maksamaan levyyhtiölleen osuuden keikkatuloista. Ja levyyhtiö ei myy keikkoja. Osaatko vielä sanoa, nyt puhutaan niin kuin pop-musiikista tai kevyestä musiikista, miksi sitä nykyään kutsutaan, niin verrattuna sit klassiseen musiikkiin, miten tulonmuodostus eroaa klassisella puolella sitten tavallaan kevyen musiikin esittäjistä? No se eroaa sikäli huomattavasti, että klassinen musiikki on ainoa, missä meillä on tarjolla vakituisia työsuhteita, eli kuukausipalkkaista duunia muusikolle on pelkästään klassisella puolella. Siellä on muutama lastenmusiikkiorkesteri ja muutama tämmöinen yksittäinen orkesteri, jotka saa valtion tukea ja pystyy sitä kautta maksamaan kuukausipalkkaa muusikoille. Mutta muuten tämä NS-kevyt puoli, rytmimusiikkipuoli, niin siellä ollaan freelancereita. Ja sitä kautta se eroaa jo tietysti huomattavasti. Ja meillä sitten Muusikkojen liitossa noin 2/3 meidän jäsenistöstä on freelancereita. Eli Suomessa on noin 1000 muusikolle kuukausipalkkainen työ tarjolla kaupunginorkesterissa. Ja kaikki loput on sitten freelancereita ja kerää sitä tuloa, mistä nyt sattuu. Mutta toisaalta sitten taas täällä pop-puolella on enemmän just Anssin tyylisiä tämmöisiä laulun tekijöitä. Eli ihminen, joka soittaa kaupunginorkesterissa, niin hänellä yleensä sitten näitä grammekseja ja teostoja ei välttämättä tule ollenkaan. Brahms ja Beethoven on hoitanut jo ne hommat sitten näiden puolesta. Markus Nordenstreng, sä oot muusikko ja kulttuuritoimittaja. Sä keikkailet paitsi kotimaassa, niin ulkomailla. Ja sä oot puhunut paljon taiteilijoiden oikeuksista, muusikoiden oikeuksista ja nostanut esiin muun muassa sitten näiden rojalttien osalta sen, että voidaanko ne... Pitääkö ne aina ottaa yksittäisen ihmisen tilille vai voiko olla yhtiö, joka vastaanottaa ne ja muuta? Kerrotko sä vähän sun näkökulmasta? Joo, no toi on yksi monista. Itse asiassa mulla on ollut kiinnostava hanke. Mä oon tehnyt eduskunnan tulevaisuusvaliokunnalle juuri raporttia luovan talouden tulevaisuudesta Suomessa. Tää peesti tulee mulle vähän niin kuin sitä kautta, että oon tehnyt muun muassa tuohon viereiseen talon omistamaan tai siellä vaikuttaa Helsingin Sanomat, johon olen kirjoittanut kulttuuriaiheisia juttuja ja tutkinut aika paljon näitä tilanteita. Ne tietenkin kiinnostaa minua oman elinkeinonkin takia, sekä muusikkona että myös vapaana toimittajana. Mutta toi on yksi monista epäkohdista, joka meillä tällä hetkellä vaivaa. Ensinnäkin toi asia, jota Lotta-Liina jo sivustossa, eli itsensä työllistävien asema Suomessa. Se on semmoinen asia, johon pitäisi tosi nopeasti tarttua, koska se ei todellakaan kosketa vaan muusikkoja. Että se oikeastaan koko luova
talous enemmän tai vähemmän kärsii tuosta, eikä vaan luova talous, vaan yhä enemmän myös kaikki muut toimialat, jossa vakinaisista työsuhteista ihmiset joutuu yrittäjiksi välillä ihan niin kuin vastentahtoisesti. Ja se, että meidän koko sosiaaliturvalainsäädäntö perustuu siihen ajatukseen, että ihmiset on työsuhteessa, vakituisessa työsuhteessa, niin se on tällä tavalla, tämä malli on katoava, kovaa vauhtia. Ja jos tähän ei tartuta, niin meillä tulee olemaan semmoinen luovan työn köyhälistö Suomessa hyvin nopeasti. Mut toinen asia, siis just nämä tekijänoikeuskorvauksien laskuttaminen omalle yritykselle, se, että se ei ole meillä mahdollista. No se käytännössä tarkoittaa sitä, että me niin kun tullaan menettämään jatkossa, jos tähän ei tartuta, niin meidän menestyneimmät kansainväliset musiikintekijät tulee siirtämään, vaihtamaan leirejä, eli ne tulee siirtyä teostosta noihin vaikkapa ruotsalaisen Steamin asiakkaaksi ja alkaa myös siirtää noita omia mahdollisia kustannusyhtiöitään ulkomaille, koska se on aika paljon verotuksellisesti järkevämpää. Eli täällä tulee sellainen tietopako tapahtuu, jos tähän asiaan ei tartuta. Arvonlisävero on tosi olennainen ongelma, joka tuntuu koskettavan kaikkea niin kuin perinteisistä kulttuurialoista startuppeihin ja peliteollisuuteen. Ja sitten on vielä joukkorahoitusasia, joka Suomessa on tosi ongelmallinen sen takia, että meillä liittyy siihen tämä vastikkeellisuuden vaatimus. Toki siinä suojellaan kuluttajaa, mutta sitten toisaalta myös edesautetaan, että kaikki joukkorahoitushankkeet, joita mahdolliset suomalaiset yritykset tekee, niin ne itse asiassa järjestetään tai ne hankkeet toteutetaan ulkomailla, jolloin sitä fyrkkaa ei loppupelissä päädy Suomeen laisinkaan. Edes silleen, että sitten niin kun se tuote, kun se hoidetaan kuluttajalle, niin siitä edes arvonlisävero tulisi Suomeen. Eli se raha katoaa jonnekin ihan muualle. Sitten on toki nämä niin kun EU:n sisäiset digitaalisisältöihin liittyvät arvonlisäveropolitiikka, joka on ongelmallista. Että jos, niin kun, mä oon ollut pitkään huolissaan musiikkialasta, mutta nyt kun olen tutkinut esimerkiksi kirjallisuusalaa, niin näkisin, että siellä on paljon enemmän syytä huoleen tällä hetkellä. Myynnit tippuu kumminkin 10% vuodessa ja tällä erää e-kirjan myynnit Suomessa on alle prossan. Ja tämä sisältää tämä alle prossa ja nämä bundle-diilit, mitä tehdään operaattoreiden kanssa, jos ei liiku rahaa ollenkaan. Ja toi on mun mielestä todella huolestuttava kehitys, jos tuohon asiaan ei niin kuin jollain tavalla tartuta. Ja tässä on siis ongelmana on se, että fyysisen kirjan arvonlisävero on Suomessa 10%, mutta e-kirjan 24%. Ja tähän 24% ei periaatteessa voida, sitä ei voida muuttaa sen takia, että herra EU on päättänyt, että se on sen arvonlisävero on se mikä se on. Toki nämä arvonlisäverokannathan riippuu niin kuin maasta, että Suomessa maksetaan 24% alvia, mutta se ei suinkaan ole näin kaikkialla Euroopassa. Tämähän on semmoinen toisaalta myös tämä arvonlisäveroasia, joka vaikuttaa meidän kilpailukykyyn niin kuin monissakin sisältöalaan liittyvissä kysymyksissä. Ja sitten tietenkin niin kuin verkkokaupat. Että nämä on hirveän monisyisiä asioita. Sen on niin kuin yhä enemmän joutunut niin kuin hyväksymään, että ei ole välttämättä aina semmoisia ihan hirveän yksinkertaisia vastauksia. Että en kadehdi yhtään Pekan asemaa lainsäätäjänä ja vaikuttajana tuossa vastapäisessä talossa. Niin näihin ei ole mitään sellaisia. Ja teidän pitäisi niin kuin muka olla kaikkien asioiden asiantuntijoita, mutta samaan aikaan nämäkin itsekin, niin kuin vaikka mä olen ammattimaisena musiikin tekijänä toiminut yli mitä 17-18 vuotta, niin silti tämä koko luovan alan todellisuus aukeaa mulle joka päivä uudestaan, tai joka päivä tavallaan tajuu, kuinka vähän tajuaa. Ja sitten nämä vielä tosiaan sitten tämä koko niin kuin digitaalinen mullistus, niin se on ollut sitten omiaan vielä vauhdittamaan sitä, että on koko ajan vähän jäljessä. Ja jos sitä on itse jäljessä ja on kumminkin toimialalla, jossa niin kuin digitaalisuus on joka päivästä, niin miten se sitten on päättäjissä ja lainsäätäjissä, jotka on niin kuin tavallaan, tulee yleensä vielä vähän enemmän perässä. Että tämä on tosi haastavaa. Semmoinen ehkä niin kuin perusasetelma kyllä, mihin on myös, minkä olen huomannut, on se, että jos niin kuin vanhassa maailmassa oli
tavallaan se ajatus, että se julkaisijataho on se pahin parasiitti. Että oli se sitten levyyhtiö tai kirjankustantaja tai joku elokuvastudio. Ja tänä päivänä itse asiassa ne kaikista pahimmat parasiitit on ne toimijat, jotka jakelee ja hoitaa näitä palveluita verkon kautta. Eli jos puhutaan niin kuin kaikista suurimmista parasiiteista tänä päivänä, mä sanoisin, että ne on Google ja Apple ehkä niin kuin tuossa järjestyksessä. Ja sitten niin kuin hirveä määrä pienempiä toimijoita, eli tavallaan niin kuin ne vetää kaikista suuremman massin. Toki se niin kuin vanhassa maailmassa myös, kun oli niin kuin ostettiin kulttuurituotteita fyysisinä tuotteena, niin kyllähän kivijalkakauppa otti siitä toki niin kuin se kate oli myös huomattava. Ja, mutta sitten täytyy ottaa huomioon, että siihen yleensä noihin fyysisiin tuotteisiin on liittynyt myös kuluja huomattavasti enemmän. Myös kuluja, toki siihen valmistukseen liittyviä kuluja. Ja se niin kuin osaltaan ehkä selittää sitä, että minkä takia levydiileissä on ollut niin, ja kirjadiileissä, niin sitä Lottaliina varmaan pystyy avaamaan myöhemmin, niin on ollut paljon tällaisia kaikkia esimerkiksi fyysiseen valmistukseen liittyviä vähennyksiä. Se mikä on tosi kiinnostavaa, että niitä vähennyksiä ei poistettu sieltä juurikaan kuin poikkeustapauksessa, että niin kuin tavallaan nämä diilit on monilta osin pysynyt, vaikka sehän pitäisi tuntua myös niin kuin artistien ja tekijöiden taloudessa jollain tavalla, että on vähemmän kuluja, niin kuin näitä valmistuksiin liittyviä kuluja, mutta se ei hirveästi tunnu. Et toki sitten niin kuin Anssikin omistaa silloin kotioloissa studio, jossa se tekee käytännössä äänittää levyn alusta loppuun. Tämähän ei ollut mahdollista vanhassa maailmassa, että toki niin kuin, tietyllä tavalla on pystytty niin kuin, helpottaa ja madaltaa sitä rajaa, että minkälaista tavallaan tietotekniikka on ja ihan pro-tason studiotekniikka on, voi olla niin kuin harrastajankin kukkaroa kannattelevassa budjetissa, mutta se, mikä myös toisaalta unohdetaan, mikä varmaan Niko ottaa esiin levyyhtiön näkökulmasta, on se, että ei itse asiassa levyjen tekeminen ole halventunut mitenkään hirveän radikaalisti. Et ehkä Anssi ja Kisun tapauksessa, jossa niin kun artisti tekee levyn alusta loppuun, soittaa itse, niin se saattaa madaltuakin, mutta sitten jos vaikkapa joku perinteinen jazz-levy, niin sen tekeminen on ihan yhtä kallista kuin se oli aikaisemmin, jollei jopa ehkä vielä vähän kalliimpaa, että niin kun tämä on haasteellista ja sikäli mä niin kun ymmärrän myös levyyhtiöitä siinä, että kun rahavirrat on tippunut, muistaakseni Niko osaa varmaan avata tämän, mutta mä muistelen, että se oli niin kun 14 vuodessa on myynnit tippunut melkein 50% Suomessa, koko musiikkialan myynnit, niin kyllä se on aika tuntuvaa. Ja sitten toisaalta se, mikä on mun mielestä aika vaarallinen kehitys. Meillähän pitäisi tavallaan olla joku major-yhtiön edustaja tässä pöydässä, koska niin kuin Nikon Fullsteam on esimerkiksi levyyhtiönä, niin kuuluu siihen todella, todella pienenevään joukkoon indie-firmoja, jota Suomessa toimii. Se on mun mielestä todella hämmästyttävää, että reilussa 5 vuodessa major-yhtiöiden osuus suomalaisesta musiikkimyynnistä on noussut 70-90 pojoon. Eli täällä on aika monen kato. Ja se, mitä niin kuin kun on käyty keskusteluja, itsekin olen osallistunut väittelyihin piraattipuolueen ihmisten kanssa välillä, niin tavallaan varsinkin silloin ennen kuin tuli Spotify-palvelut, niin tämä keskustelu yleensä aina sitä, että miten itse asiassa tämä piratismi, että se, sillä niin kuin aiheutetaan niin kuin ongelmia vain isoille yhtiöille, isoille pahoille levyyhtiöille ja isoille pahoille elokuvastudioille, mutta tosiasiassa kyllä niin kuin ehkä se kaikista eniten on haitannut nimenomaan pienempiä firmoja tälleen niin kuin pitkässä juoksussa. Ja nyt sitten niin kuin tämä Spotify-muodostus, tulonmuodostus on vielä osaltaan ollut vaikuttamassa siihen. Täytyy muistaa, että Spotifysta omistaa 5% kaikki isot levyyhtiöt. Ja jos niin kuin nämä tilitysmekanismit ei ole hirveän läpinäkyviä, ei välttämättä hirveän reiluja muille pienemmille yrittäjille, niin se ei ole varmaan hirveän suuri mysteeri, miksi näin on. Hyvä. Anteeksi, että oli näin pitkä. Ei mitään, palataan kohta kirjallisuuteen vielä
Lotta-Liinan kanssa pari ajatusta, jotka toi sun puheenvuoro herätti. Puhut Googlesta ja Applesta. Mä olin tänä aamuna semmoisessa digitalisaatioseminaarissa, missä sanottiin, että kohta Google ja Apple on suurimmat vakuutusmyyjät ja pankkipalveluiden myyjät Suomessa ja muuallakin. Eli tavallaan tämmöiseen alustaan sä voit tuoda mitä vaan, ja tämä tietysti voi muuttaa niin kuin kaikki palvelut. Mutta nämä asiat, joita sä nostit esiin, muun muassa tämä joukkorahoituksen ongelmat, että Suomessa ei voi myydä tuotetta, jota ei ole olemassa, ja koko joukkorahoituksen ideahan on myydä joku tuote, jota ei ole vielä olemassa, ja kerätä sitä varten rahaa, että kuluttajasuoja ja joukkorahoituksen suhde on tässä mielessä hirveän kiinnostava, ja varmaan estää muutakin tuotekehittelyä. Ja sitten toinen asia, että voi tulla kannattavaksi siirtää tuotantoyhtiöitä tai muusikonomiayhtiöitä ulkomaille, ja verotus on erilainen, että voi olla niin kuin etsiä muusikon veroparatiisia tai tämmöisen tuotantoyhtiön veroparatiisia jossakin. Nämä on, silloin jos verotusjärjestelmät ja tekijänoikeusjärjestelmät poikkeaa toisistaan, niin tästä tulee selvästi ongelmia ainakin Euroopan unionin sisällä. Mutta sitten mennään, Niko Kangas, sä oot levyyhtiön edustaja, ja tässä vähän jo sivuttiin, mitä levyyhtiölle kuuluu, mutta miltä näyttää muusikon elämä levyyhtiön näkökulmasta? No siis, ihan hyvältä tämä näyttää. Voisi näyttää paljon huonommaltakin. Hirveästi tuli kaikki hyviä pointteja kaikilta, mistäköhän mä aloittaisin. Ehkä siitä siis, että no mä siis sen lisäksi, että mä pyöritän meidän Fullsteamia, niin mä istun Indicon hallituksessa, joka on siis pienlevytuottajien niin kuin etujärjestö. Ja ehkä tuossa siis, tämä on niin kuin ylipäänsä siis mielenkiintoinen pointti tämä, että levyyhtiö on se, joka ne rahat usein vie. Ehkä se olennaisin Markuksen mainitsema parasiittiasia on ehkä just noissa isoissa teknologiayhtiöissä ja näissä uusmediakanavissa, jotka on ikään kuin tarjonnut alalle sellaisia sopimuksia, joista ei ikään kuin voi kieltäytyä. Et meillä on esimerkiksi Indicolle tullut hirveästi niin kuin sekä Nokian että Applen Spotify niin kuin royalty-diilejä kommentoitavaksi, ja käytännössä niin kuin ne diilit on niin kuin tullessaan jo sellaisia, että eihän tässä ole mitään järkeä. Ja vastaus niihin on aina se, että no mutta tähän on jo majorit ja musiikkituottajat on jo tämän hyväksynyt, että ei tähän nyt oikeastaan mitään niin kuin, että me halutaan vaan kuulla teitä, että me voidaan sanoa, että teidänkin pointti on niin kuin huomioitu. Et se on tässä ehkä vähän se julmin juttu, ja major-yhtiöt on aina toiminut siten, että he on yrittäneet pitää niin kuin omaa sarkaansa muiden edellä, ja se ei ole niin kuin mitenkään vähentynyt. Tämä Lotta-Liinan mainitsema Voice of Finland-sopimusesimerkki on tosi hyvä siitä, että tarjotaan niin kuin artisteille ikään kuin, tavallaan hyväksi käytetään ikään kuin lupaavia artistilupauksia sillä, että tarjotaan sellaisia diilejä, että sun on pakko suostua tähän, että muuten tästä ei tule niin kuin mitään. Niin se on niin kuin huonoa kehitystä. Huvittavinta tässä on ehkä sinällään siis se, että tämmöinen uusi media, kun kreaattikin tällaisen vertauksen, että vuoden 2013 levymyynnin arvo Suomessa oli 17 miljoonaa, Romuliike Keinäsen liikevaihto oli samana vuonna saman verran. Se antaa ehkä jotain perspektiiviä siihen. Ehkä noista käytännön asioista, miten asioihin voisi tarttua. Toi on totta, että siis Suomessa yritysedellytykset ei aina ole freelancereiden tai muusikoiden firmojen kannalta parhaita. Ruotsissahan esimerkiksi teostotuloja pystyy yhtiöittämään, mikä ei ole Suomessa mahdollista. On jo jonkun verran esimerkkejä siitä, että jotkut suomalaiset musiikintekijät on rekisteröitynyt suoraan sinne ja ottaa teostotulot omalle firmalleen, milloin sitä rahaa pystyy myös jakamaan, koska just tuo Anssin mainitsema, että kerran 10 vuodessa tai kerran 2 vuodessa tuleva niin kuin tulo, niin sitähän verotetaan sit sinä vuonna aina niin kuin aika raskaalla kädellä. ALV on aika merkittävä juttu. Me on yritetty siitä niin kuin levypuolen osalta puhua pitkään, että sen pudottaminen olisi ajankohtaista. Samaa on tehnyt myös musiikkituottajat. Siitä on puhuttu tai käyty aina säännöllisin väliajoin eduskunnassa puhumassa, mutta siinä on aina vähän se, että se on aina vähän herkkä aihe. Mutta sitä mukaan, kun levymyynti niin kuin putoaa, niin eihän siitä kohta tarvitse puhua enää ehkä ollenkaan. Mutta ehkä tässä on siis isoimpana ongelmana on se, että niin kuin teknologiayhtiöt on luoneet näitä kanavia,
major-yhtiöt on olleet mukana luomassa näitä palveluita. Ja tällä hetkellä ollaan tavallaan semmoisessa tilanteessa, että sieltä päin tuleva viesti on se, että näissä on pakko olla mukana, koska kuluttajat on täällä, mikä on sinällään niin kuin, siis niin kuin ymmärrettävää kehitystä, koska kehityshän nyt kehittyy, se on ihan selvä. Mutta sitten toisaalta mun mielestä, kun meillä on usein vähän sellaista asennetta, että on niin kuin, peli on jo vähän niin kuin menetetty, niin sitten toisaalta taas niin kuin, että tekijänoikeuslakihan tehdään niin kuin EU-tasolla niin kuin tälläkin hetkellä, kehitetään ja se, näin, että en mä sinällään sanoisi, että tämä on mahdotonta, jos näistä asioista vaan niin kuin päästään sopuun ja se, että miten esimerkiksi niin kuin Google, Apple tulouttaa rahaa niin kuin alaspäin, niin kyllä tässä toivoa on. En halua heittää kirvestä kaivoon vielä tässä vaiheessa. Kiitos Niko. Lotta-Liina, sä voisit vähän kommentoida tätä, mitä Markus jo alusti, että mitä kuuluu suomalaiselle kirjalle ja kirjan tulevaisuudelle, joka vähän sivuaa nyt ylipäätään, tai on keskeinen osa tätä luovia aloja täällä, ja kun Markus sanoi, että kirjalla menee vielä huonommin kuin musiikilla, niin miltä se näyttää sun perspektiivistä. Ja silväli, kun Lotta-Liina kertoo meille, mitä kirjalle kuuluu, niin mä näen, että täällä on monta vähintään yhtä asiantuntevaa kuin porukka täällä tiskin takana, tai kysymyksiä tai ajatuksia luovan alan elämästä, niin miettikää kysymyksiä, niin heitetään mikrofonin välillä sitten yleisönkin päin. Lotta-Liina, ole hyvä. Joo, saanko mä ensin ihan lyhyen kommentin sanoa tuosta äänitepuolesta vielä? Eli nyt kun puhutaan, että millä artisti elää ja näin, niin mun mielestä, mun kokemuksen mukaan, me voitaisiin unohtaa se äänitemyynti ihan kokonaan, että sillä artisti ei elä. Ja Spotify-sopimuksia me ei päästä rukkaamaan silleen, että ne muuttuisi paremmiksi. Et se, mitä mä oon ruvennut puhumaan kaikille tyypeille, on se, että miettikää, että tekisittekö te omakustanteen, että sillä sitten voisi ehkä päästä rahoihin käsiksi. Mutta toisaalta, jos ainoa vaihtoehto on laittaa se Spotifyhin, niin sitten se on edelleen sitä, että tilitys on 0,001, pyöristetään 0. Näitä on nähty paljon. Mutta tietysti se on markkinointityökalu. Et siellä live-puolella on kuitenkin edelleen se suurin osa toimeentulosta plus sit Gramex-teosto. Saanko kysyä tähän sellaista asiaa, ja ehkä muutkin on tämä vastausta, että onko tämä poikkeuksellista, että tämmöiset Tsekit ja Elastiset myy stadioneita ja Hartwall-areenoita, vai onko itse asiassa live-kuuntelu jotenkin tullut entistä suositummaksi? Meneekö konserttilippuja siis ihan kevyen musiikin puolella myöskin enemmän kuin aikaisemmin? Onko tässä tullut joku muutos? Mä en osaa sanoa, sikäli niitä menee enemmän kuin aikaisemmin, että järjestetään isompia konsertteja aikaisemmin. Mutta jos miettii, että ketä niitä stadioneja myy, niin ne on sitten taas nämä ihmiset, jotka on niissä formaattiohjelmissa. Et siinä on niinku aika iso se pyhä kolmiyhteys näillä medioilla ja isoilla levyyhtiöillä ja niin edespäin. Eikö se ole tavallaan siis sitä mukaan, kun levymyynti on tippunut maailmalla, niin sitä enemmän yhtäkkiä on kaivattu kaiken maailman bändejä naftaliinista ja lähdetty kiertueelle. Et kyllähän se on niin kuin, en mä muista, että Suomessa olisi ikinä ollut niin paljon ulkomaisesta isoista artisteista tarjontaa kuin terveisiä viime vuosina. Ura ja Hiipin keikalta viime kesänä. Se oli hieno kokemus. Ilmeisesti yksi alkuperäinen artisti on mukana. Niin no siis toinen asia, mutta siis se tavallaan, että se on, kyllähän se niin kuin silleen käy ihan täysin maalaisjärkeä, että minkä takia, että jos ei enää yhtäkkiä tule fyrkkaa levymyynnistä, niin se täytyy kompensoida jollain tavalla. Toisaalta niin kuin ehkä se, mikä niin kuin myös aina välillä kyllä unohdetaan tässä keskustelussa, että kyllähän siinä vanhassakin maailmassa loppupelissä ne oli äärettömän harvat, jotka tosissaan teki rahaa vaan levymyynnillä. Jopa niin kuin veikkaan, että Anssi, niin sunkin ansioista silloin sun niin kuin tätä edeltäneeseen aikaan, silloin kun sulla oli 2001-2002 meni tosi lujaa, niin en mä usko, että se levymyynti oli se, millä sä teit mitenkään huomattavampia tuloja. Et voisin kuvitella, että varmaan tekijäoikeuskorvaukset ja keikkaliksat oli se, josta sä sait pääansiot. Joo, nimenomaan teostotuloista ja radiosoitosta se tulo silloinkin tuli. Ja tämän, mihin viittasin, tai tällä alustuksella, niin siihen teoston saitille kirjoittamani blokkaukseen, niin mä muistaakseni siinä niin loppukaneettina sanoinkin, että siinä vaiheessa, kun jotenkin nämä niin radiosoitto muuttuu jotenkin tosi oleellisesti, niin se on niin se piste, milloin sitten rupeaa tutun näköisiä naamoja näkyy tuolla työkkärin käytävillä. Et mulla artistina ja lauluntekijänä mun asiat on hyvin niin kauan kuin mun biisit soi radiossa. Mikä rooli keikoilla
sun artistiuralla on ollut? Se on niinku, että totta kai keikkailu mulle artistina on tärkeää ja se on sitä, että niitä biisejä viedään sitten ihmisten kuultavaksi. Mä nautin suuresti keikkailusta, enkä malta nytkään odottaa ensi kesää, jolloin päästään bändin kanssa jälleen tonne kiertelemään. Mutta mun olisi hyvin vaikea itseäni ja perhettäni elättää pelkästään sillä keikkailulla. Tai se keikkailu menisi silloin semmoiseksi, että tällä hetkellä mä oon siinä onnellisessa asemassa, että mä pystyn vähän valikoimaan niitä keikkojani ja pystyn tulemaan tuolla jutulla hyvin toimeen. Mutta tämä on myös ehkä tämmöinen mantra, mitä monta kertaa suuri yleisö toistaa, että artistin rahat, että nehän tulee keikoista ja paitamyynnistä. Tämä on tämmöinen, että keikat ja paitamyynti, että siellähän ne oikeat rahat tehdään. Ja fakta kumminkin keikoistakin on se, että bändin kanssa, kun tuonne lähdetään kiertämään, Suomi on kumminkin aika pieni maa, keikkapaikat lukuun ottamatta jotain kesäfestareita on aika pieniä, että ei sielläkään voisi, että kyllä sielläkin jossain vaiheessa tulee se kipuraja vastaan, että mitä järkkärit oikeasti pystyy bändille ja artistille maksamaan keikasta, ja ei ne summat ole semmoisia, että sillä kukaan rikastuisi, koska siihen keikkailuun liittyy niin hirveä määrä kanssa erilaisia kuluja, niitäkin multa itse asiassa mä oon pistänyt itselleni muistiin, että jos on sovittu keikkapalkkio, niin ensinnäkin ohjelmatoimisto, joka on myynyt sen keikan, niin ihan ansaitusti ottaa siitä oman prosenttinsa eka päältä pois. Mun tapauksessa se on 15%. Sen jälkeen siitä maksetaan yleensä bändin mukana, kulkee tämmöinen mustiin pukeutuvien teknikoiden joukko, ja niille tietysti maksetaan niiden palkat. Mun tapauksessa mulla on nyt viime vuosina ollut vain 2 tekniikan hahmoa mun keikolla. Se on aika lailla niin kuin minimi, miten pystyy järkevästi pyörittämään. Sitten on erilaisia laitevuokria, tuonne kun lähdetään, että joskus täytyy vuokraa kokonainen PA, mennään johonkin semmoiseen paikkaan, missä ei ole minkäännäköistä äänentoistoa. Monta kertaa semmoiset on paikalla, mutta täytyy kumminkin vuokrata jotain mikrofoneja tai monitorijärjestelmiä sun muita. Sitten vuokrataan tietysti siis se kulkuväline, millä mennään sinne keikalle, bussi tai pakettiauto. Me ollaan mun bändin kanssa päädytty siihen, että ollaan kiristetty vyötä ja luovuttu siitä mukavasta keikkabussista, ja me mennään nykyisin pienellä pakettiautolla tuolla ympäri maata, ja aika monet artistit ja bändit on siirtymässä tähän samaan, se bussi vaan maksaa niin hirveästi, että mieluummin istutaan vähän ahtaammin ja tienataakin niistä keikoista jotain. Sitten täytyy välillä maksaa majoituksesta, aika monta kertaa ne on järjestäjän piikkiin, mutta välillä niitä täytyy maksaa itse. Sitten on bensakuluja, sitten on kaiken maailman tämmöisiä irtokuluja, taksikuitteja, jotain kaluston huoltoon liittyviä asioita. Et noista kaikista muodostuu sitten kuitenkin semmoinen saldo, että vaikka se keikkapalkkio alun perin näyttäisikin ihan hyvältä, niin se mikä sieltä sitten oikeasti tulee näppiin, niin että kyllä niitä keikkoja saa olla aika paljon, että sillä pelkästään elää. Ja tässä myöskin niin kuin haluan tuoda esiin se, että tai tuli mieleen, kun näitä kaikkia asioita tässä listasin, että kyllähän mäkin artistina, kun mä pyöritän palettia, niin kyllähän mä tarjoan siinä myöskin työtä aika monelle ihmiselle tämän rundin aikana, että on tämmöinen kumminkin pieni yritys, mikä mä tuossa pystyssä. No kaikki kulut, mitä Anssi esitti tuossa, ne on kaikki arvonlisäverollista kulua, ja silti kun sun keikasta maksetaan liksa, niin se on arvonlisäverotonta. Tämä on niinku semmoinen yksi iso ongelma, joka koskettaa live-musiikkialaa. Eli nuo kulut tavallaan menee, jos teknikot tekee by the book, eli ne todella velottaa sieltä alvit päälle, niin ne menee tavallaan sun ja sun bändiläisten liksasta veksi. Eli niitä ei pysty vähentämään mistään muualta. Toi on niinku sille ongelma. Ennen kuin päästään Lotta-Liina irti näistä kirjoista, nyt mä näen jo yleisössä käsiä, malttamaton yleisö, niin otetaan 2-3 yleisöpuheenvuoroa ja sitten katsotaan, mihin me päädytään niillä. Eli ole hyvä, mikrofoni voi varmaan lainata tästä, niin saadaan ääntä tänne. Hyvä. Joo, hei, mä oon Katarina Nyberg ja mä työskennellen tosi paljon musiikkialan digimuunnoksessa ja murroksessa. Pyrin siitä jotenkin, että se ei olisi niin kivuliasta.
Täällä on mainittu sellaisia asioita, niin kuin joukkorahoitus muun muassa, tällaisena uudenlaisena liiketoimintamallina. Ja mä halusin kysyä teiltä, että minkälainen levitys- tai ansaintamalli palvelisi teidän mielestä parhaiten artistia, tälleen lakimiehen ja artistin näkökulmasta. Ja myös se, että mä halusin vaan herättää ajatuksen, että kuluttajat joo, ne on Spotifyssa, mutta ei ne ollut siellä muutama vuosi vielä sitten, koska koko Spotifyta ei ollut olemassa. Eli mikä estää tällaisen reilumman palvelun tekemistä? Hyvä, eli voitte miettiä hetken reilumpaa palvelua. Palluvalpio. No, mä en tavallaan niin kuin kysy yhtään mitä. Mä esitän muutamia tällaisia anekdootteja liittyen siihen, että mä aloitin vuonna 1991 Lepakossa ja mä oon nähnyt, mitä Lepakossa-hommat toimii. Mä vuokrasin vuonna 1995 Olympiastadionin itse. Siitä lähtien mä oon pyörittänyt kohta 20 vuotta erinäköistä niin kuin musiikkitoimintaa, joka liittyy tietenkin keikkamaailmaan, ja itse olen esiintynyt erinäisissä orkestereissa. Lähtökohtaisesti ajatus perustuu hyvin pitkälti sellaiseen asiaan, että mistä lähtee ensinnäkin olettamus, että kun sä perustat bändin, niin sun pitää saada jostain rahaa. Mä en tiedä yhtään mitään muuta alaa, missä niin kuin saman tien, kun sä tartut jääkiekkomailaan, niin sulle annetaan niin kuin saman tien niin kuin tilille rahaa, joka tarkoittaa sitä, että on olemassa tietynlaisia esiintymispaikkoja, joissa sitten tarjotaan uusille artisteille mahdollisuutta esiintyä, missä luonnollisesti sitten mennään joko kulukorvauksilla tai sitten mennään sellaisilla tilanteilla, että annetaan pääsylipputulot, jos mahdollista, miinus sitten kaiken maailman kuluja. Siitä eteenpäin sitten edetään isommille areenoille, jotka sitten käsittää Tavastia tai jotain muuta sitten eri kaupungissa, olkoon se sitten Lutakkoa tai jotain muuta. Valitettavasti näitä paikkoja on aika vähän Suomessa. Ne on aika nopeasti kierretty, varsinkin kun puhutaan isommista orkestereista, niin se on käyty aika nopeasti läpi. Ja nekin on aika rajallisia ne koot, että siellä on kuitenkin, kun mietitään paljon bändillä on kuluja, niin siitä ei paljon niin kuin orkesterille jää yhtään mitään jäljelle. Okei, no sitten puhutaan siitä, että minkä takia koko ajan suppenee se taho, mitkä esiintyy sitten näillä isoilla areenoilla, niin perustuu hyvin pitkälti sitten radioasemiin, joilla on tietty yhteys sitten isoihin levyyhtiöihin, joita nyt on käytännössä katsoen kolme. Joka tarkoittaa sitä, että kun meillä on olemassa näitä Voice of Finland-tyyppisiä ratkaisuja, ja tänä päivänä yksikään levyyhtiö ei enää ota englanninkielistä musiikkia itse omille labeleisiinsa, vaan se menee pelkästään suomenkielisellä musiikilla, joka tappaa myös ulkomaankielellä esiintyvien artistien mahdollisuuden päästä eteenpäin, joka tappaa myös meidän kansainvälisen etenemisen niin kuin kaikissa määrin. Joka tarkoittaa myös sitä, että meiltä puuttuu käytännössä katsoen instituutio tai instanssi, joka pitäisi kuulua valtiolle, joka tehtävä olisi olla Yleisradio, joka tuo uutta musiikkia esille, joka tuo myös esille sellaista musiikkia, että tänä päivänä olisi mahdollisuutta kuulla jotain muutakin kuin pelkästään ihan niitä muutamia kolmen ison levyyhtiön määrittelemiä artisteja ja orkestereita, jotka sitten tietyllä tavalla näissä radiossa esiintyy. Joka tarkoittaa sitä, että koska ihmiset ovat tänä päivänä kiireisempiä kuin koskaan, heillä ei ole aikaa etsiä uusia orkestereita, joten he kuuntelevat, mitä radiosta tulee, satunnaisesti ehkä tällä niin sanotaan sillä puolella, jotka eivät musiikkia kuuntele, niin he eivät saa suosituksia, niin kuin ehkä meidän puolella, jossa koko ajan kuulee bändejä esitellään ja sitä kautta voidaan tuoda niitä esille. Joka tarkoittaa sitä, että tiettyjen tuntemattomien artistien ja orkestereiden keikolla ei käy ihmisiä, joka tarkoittaa sitä, että tietenkään isot paikat eivät ota tuntemattomia bändejä, joka tarkoittaa sitä, että sitten isot keikkapaikat ottavat vain ja ainoastaan varmoja keikkoja, koska hekin ovat taloudellisesti tietyllä tavalla myös tulosvastuullisia, joka tarkoittaa sitä, että meillä on olemassa tällä hetkellä festivaaleja, jotka vuodesta toiseen pyörittävät samoja bändejä vuodesta toiseen. Uusille artistille ei tule oikeastaan mahdollisuuksia, ellei siitä saada tällaista smoukka-hontas-tyyppisiä nopeita niin kuin, tällaisia hampurilaisversioita, jotka sitten katoaa jonnekin bittiavaruuteen sitten muutaman vuoden päästä. Tämä on niin kuin lyhykäisyydessä, missä me mennään tänään. Kiitos. Kiitos nimenomaan lyhykäisyydessä. Loistava esitys ja herätti tämän toisen kysymyksen, että miten uudet bändit pääsee esiin tällaisessa suljetussa systeemissä. Ja vähän niin kuin sivukysymyksessä minusta selvästi oli, että mikä on Yleisradion tehtävä julkisen palvelun toimijana. Otetaanko me kolmas sua vastapäätä? Tämä herra tässä, halusitko sanoa jotakin? Mutta sulla oli aika hyvä pointti, jonka sä sanoit tuolla ennen kuin tämä tilaisuus alkoi. Sanoppa se pointti. Se oli tästä yhteisöllisyydestä. Joo, terve.
Niin. Esittele itse. Oikeastaan John McGregor päivä. Niin en muista nyt, mä muistan mitä se sivutti se aihe, mistä puhuttiin, joka oikeastaan liittyy tulevaisuuteen, mihin me voidaan mennä, miten voidaan ratkoa näitä asioita, ongelmia. Mä oon itse muusikko ja säveltäjä, laulaja. Ja mä oon paljon pohtinut sitä, että miten me voitaisiin yhdessä tehdä enemmän töitä. Et meitä on tosi paljon täällä ihmisiä, jotka tahtoo samaa asiaa. Mutta se kynnys on ainakin näyttäytynyt tosi korkeaksi niin kuin sen aikana, kun mä oon myös tehnyt niin kuin Marekin niin parikymmentä vuotta musiikkia. Ja mä oon tahtonut itse enemmän ja enemmän joka vuosi rikkoa sitä kynnystä niin kuin olemalla avoimempi niin kuin keskustelu, että voidaanko tehdä yhteistyötä, kehittää uusia tapoja me, jotka oikeasti tahtoo edistystä. Luoda just enemmän läpinäkyvämpää tapaa tehdä asioita. Oli sitten vaikka tulevaisuudessa joku uusi levyyhtiö tai uusi malli, mutta niin kuin viedä... Viedä siihen suuntaan, että mä esimerkiksi tiedän, että on olemassa paljon ihmisiä, jotka tahtoo kuulla ihan erilaista musiikkia ja tykkää kuunnella kuin mitä monesti radiossakin soi. En mitenkään sano, että se olisi huonoa, mitä radiossa soi. Kaikki on niin kuin oikeutettu ja hyvää. Mäkin itsekin kuuntelen radioa. Mutta on olemassa markkinat paljon, isot markkinat ihan erilaisille musiikeille ja taiteille. Tämä tuli nyt. Tämä on niin iso aihe, mutta... Mä nappaan tästä kiinni sen verran, että kun mainitsin, olin tänä aamuna seminaarissa, missä puhuttiin digitaalitulevaisuudesta, ja siinä joku digitaaliproffa sanoi, että Suomessa kaikki palkitsemisjärjestelmät on luotu yksilöille, että meillä yrityksissä palkitaan yksilösuorituksia, ja meillä yliopisto on niin kuin karmein esimerkki tällaisesta yksilösuorittajapalkitsemisesta, missä ihmiset kokoo niin kuin sitä omaa CV:tään, ja missään ei palkita yhteisöllisyydestä, ja nykyaika vaatisi niin kuin tätä yhteisöllisiä rakenteita. Ja mä jotenkin, kun sä haluat puhua tästä yhteisöllisyydestä, niin heti jotenkin yhdistin tämän mielessäni, että löytyisikö sieltä ratkaisuja. Mutta lähdetään näihin kolmeen kysymykseen. Anteeksi, mä vielä ihan nopeasti sanon, että mä myös en missään nimessä dissaa sitä, että viime vuonna järjestin Tikkurila-festivaali, jossa Anssi Kela oli soittamassa ja hänelle mielelläni maksaa palkkaakin siitä, mutta just puhuinkin siitä, että on olemassa paljon muitakin muusikoita ja artisteja, joille ei valitettavasti tänä päivänä ole kanavia tuoda itsensä esille. Hyvä, tämä oli hyvä täsmennys. Eli tässä oli tavallaan kolme semmoista aihepiiriä ja nyt kaikki panelistit saa tällä puolen napata, minkä haluuttaiko. Eli yksi oli ihan kysynyt siitä, että mikä tässä uudessa digitaalimaailmassa olisi sitten se optimimalli, mihin pitäisi tähdätä tässä tulon muodostuksessa. Toinen oli tämä Valpion iso kysymys, että onko itse asiassa uusille tulijoille niin kuin tiet tukossa, että onko tämä tämmöinen oma hyväinen systeemi, joka pyörii suurten levyfirmojen ja radiokanavien ja festivaalien ympärillä, että mistä, onko tämä avoin uudelle. Ja kolmas oli tämä yhteistyö. Löytyisikö jostain uusista toimintatavoista jotakin, voisi sanoa sitten suomalaisen kulttuurin ja musiikkulttuurin uutta voimaa? Kuka lähtee liikkeelle? Ehkä täältä. Joo, siis tuossa oli paljon hyviä pointteja. Ehkä haluaisin nostaa esiin sitä, että siis valtion tukijärjestelmät on kehittynyt tosi paljon. Et meillä on esimerkiksi Music Finland, joka tekee hyvää työtä suomalaisen musan viemiseksi. Ja tässä on tapahtunut ylipäänsä niin kuin paljon kehitystä, mutta siis se mikä on tavallaan mielenkiintoista on se, että edelleenhän siis yli 90% valtion maksamasta tuesta musiikille menee kuitenkin niin sanottuun niin kuin klassiseen musaan ja vanhaan musaan. Mulla ei ole mitään siis klasaria vastaan, mä jopa kuuntelen sitä nykyään aika paljonkin, mutta siis se on aika, niin kuin, mun mielestä se on erittäin relevantti väite, että kuitenkin niin sanottua kevyttä musaa ja popmusaa kuitenkin kulutetaan ja kuunnellaan eniten ja silti tuetaan tosi paljon niin kuin tällaisia niin kuin vanhoja järjestelmiä ja valtionorkestereita ja tällaisia, missä ei sinällään ole mitään pahaa. Sehän mahdollistaa tosi paljon esimerkiksi niin kuin muusikoille niin kuin kuukausipalkkaista työtä ja tätä, mutta siis niin kuin, mun mielestä tämä on isoimpia asioita, mitä pitäisi miettiä, koska se, että se, mistä aikaisemmin puhuttiin, niin oli nimenomaan se, että artistit, jotka jo elää tällä jutulla ja firmat, jotka jo toimii tässä, että miten tässä pystyttäisiin niin kuin
parantamaan niitä edellytyksiä, mutta se isoin ongelmahan on se, että niinku marginaali on pienentynyt, tuo Markuksen sanoma just se, että niinku siis 90% levyistä julkaistaan nykyään major-yhtiöiden kautta, kun aikaisemmin tilanne oli 70%, ja se, että pienemmät artistit, aloittelevat artistit ei pääse esiin, niin se on epäkohta, ja se on mun mielestä sellainen, missä valtion tuki voisi olla se, jolla voisi helpottaa. Hyvä. Lotta-Liina. Joo, se mitä sä sanoit siitä, että mikä estäisi perustamasta sellaista reilua versioa esimerkiksi Spotifysta, niin ei mikään. Ei oikeastaan, ei mikään. Mutta mäkin olen aika paljon lukenut tuollaisesta niinku neuvottelutaidosta ja miten ihmisiä suostutellaan, miten ihmiset saadaan tietyn palvelun ääreen. Niin yksi ihan perustavanlaatuinen syy on se, että kun muutkin on siellä, niin mäkin meen. Ja se on tietenkin myös tässä radiosoitossa kaikessa semmoinen ongelma, että se, joka pystyy liikuttamaan massaa, niin sillä periaatteessa on myös sitten ne massit. Eli olen törmännyt siihen, että omakustanneartisteilla on todella vaikea saada omia biisejä radiosoittoon. Mahdotonta jopa. Ja senhän ei pitäisi olla näin, koska tämähän pitäisi olla silleen läpinäkyvää, että jos toimittaja tykkää jostain biisistä, niin pistetään sitten soimaan, mutta ei se mene niin. Ja jopa Yleisradion ohjelmissa jaetaan palkinnoksi lippuja jonkun tietyn artistin keikalle tai tietyn artistin levyjä. Eikä se ole varmaan ihan sattumaa, että minkä yhtiön artisteja ne on. Et jopa tällaiseen mennään. Et se on tietenkin aika vääristynyttä. Mutta sitten tietysti yksi, mistä mä itse olen, mikä on mulla semmoinen sydämen asia, on ihan siis meikäläisten taiteilijoiden oma asenne. Et jos miettii sitä, että on tyyliin 5-vuotiaana aloittanut jonkun instrumentin soittamisen, ja sitten se on ollut harrastus, ja se on alkanut muokkaamaan identiteettiä harrastamisena. Ja sitten siihen pikkuhiljaa tulee ammattimaisia piirteitä, pääsee jonnekin keikalle, joku maksaa tästä, wow. Ja sitten ikään kuin ajautuu siihen ammattiin, koska se on ainoa, mitä haluaa tehdä. Niin kun siihen sitten tulee tämä rahapuoli, ja se, että sun pitäisi nyt oikeasti ruveta pistää tuolle hintaa tuolle sun hommalle, että mitä sun sielu maksaa, kun sä käyt sen avaamassa tuolla Tavastialla, niin totta kai mieluummin haluaa, että joku muu hoitaa sen neuvottelemisen. Ja silloin on hirveän helppo vaan laittaa nimi siihen paperiin ja ajatella, että jes, noi hoitaa. Ja ne oli vielä tosi ystävällisiä, mulle mä sain kahvia neuvotteluissa ja kaikkea, että kyllähän ne mun puolellani varmaan on. Ja sitten niin kun se näyttäytyykin vähän toisella tavalla, kun ruvetaan ihmettelemään, että miksei täältä tulekaan mitään rahaa mulle. Mutta se asenne mun mielestä, niin kun asenne vaatii muutosta meillä itsellämme myös, että ruvetaan ottaa asioita omiin käsiin, eikä ajatella niin, että universaali pitäisi muuttua, jotta mulla olisi kivampaa. Ei, vaan mun pitää muuttua, jotta mulla olisi kivampaa. Ennen kuin mennään tästä eteenpäin, niin sen verran tuosta Yleisradiosta vielä. Mä oon joskus ollut sen hallintoneuvoston jäsen ja siellä mietin tätä Yleisradion logiikkaa, joka ikään kuin oli se, että kun se saa paljon yhteiskunnan rahaa, niin sen täytyy tavallaan todistaa katsoja- ja kuulijamäärillä, että sillä on paljon yleisöä ja paljon kuulijoita, koska sitten muut mediat on muuten haukkana sen kimpussa, että miksi maksetaan näin paljon rahaa Yleisradiolle ja silloin näin vähän käyttäjä, josta seuraa se, että se menee ikään kuin tämän valtavirran mukana kulttuurituotannossa ja kulttuuriohjelmissa ja varmaan levymusiikissa ja kaikessa. Tämä on ainakin yksi syy. Ja mä aina en niin kuin lakkaa ihmettelemästä tätä, kun mä ajattelen, että se julkisen palvelun tehtävä olisi just tuoda niitä uusia bändejä ja olisi just kulkea vähän kulttuuriin niin kuin vastavirtaan. Ja jos olet siellä ollut joskus, niin yksi merkittävimmistä ja oudommista piirteistä on se, että per radio on yksi henkilö, joka päättää asioista. No niin, tämä myös, että se on aika keskittynyt se päätöksenteko, mutta että se tavallaan lähtee kilpailuun niin kuin samoilla ehdoilla kaupallisen puolen kanssa ja kilpailee samantyyppisistä ohjelmaformaateista, samoista kuulija- ja katsojan luvuista, niin tämä on selvästi jonkinlainen rasite tässä systeemissä. Se on ehkä se pääasiallinen rasite. Mä kans tota asiaa tutkinut nyt just tuossa raportissakin, paitsi musapuolelta, niin myös AV-puolelta tulee kyllä aika kriittistä sanaa Ylen nykyohjelmapolitiikkaa kohtaa. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kun mä tuossa, oliko se eilen vai toissapäivänä, oli Otto Talvion tekemä haastattelut Jules Hollandista, joka on tämmöinen brittiläinen muusikko, joka on tehnyt 90-luvun alusta asti semmoista todella katsottua ja suosittua BBClle tehnyt tällaista live-musa-ohjelmaa, jossa on aina niin kuin, onko siinä 4 vai 5 artistia per ohjelma. Siellä on yleensä aina niin kuin 1 tai max 2
tunnetumpaa, isompaa artisteja. Oikeastaan kaikki muut on enemmän tai vähemmän pieniä artisteja, jotkut täysin siis, siinä on jopa omakustainen artisteja, Jules Holland vetänyt pohjalta niin kuin kadulta, että joku tyyppi soittanut tehnyt siihen vaikutuksen, niin se on päätynyt siihen ohjelmaan. Tämä on Suomessa täysin mahdotonta. Ja se on niin kuin mun mielestä uskomatonta, miten tämä on, miten me ollaan tässä tilanteessa. Kun luki just sitä Jules Hollandin haastattelua, niin siinä tuli just ne samat pointit, mitä muusikkopuolella ja itse asiassa myös just indie-levy-yhtiöpuolella jatkuvaa syötellä Facebookissa tulee näitä samoja valitusvirsiä, niin tavallaan Jules Hollandit tulee ja se heitti ne itsestäänselvyytenä, että sehän on yleisradioyhtiön tehtävä. Kyllä mä oon niinku vahvasti samaa mieltä ja kyllä mä niinku ihmettelen tota politiikkaa. Nyt just itse kirjoitin jutun siitä, miten yleensä ollaan ajamassa alas semmoista M1-nimestä ja M2-studiota, jonka samassa rakennuksessa on myös kuunnelmastudiot. Ja sanotaan niin, että ne musastudiot on ollut pidemmän aikaa vähemmän niinku alikäytöllä, mutta sitten esimerkiksi ne kuunnelmastudiot, niin siellä ne on kansoitettu jatkuvasti ja silti ne revitään alas ja ei ole mitään tietoa, että mikä on seuraava lokaatio. Niin sitä mä ihmettelen tuollaista politiikkaa, että miten se on mahdollista. Mutta jotenkin se niin kuin on ja onhan noin niin kuin Pekkakin siellä päättäjänä hallintoneuvostossa, niin tietyllä tavalla te olette sitten kumminkin loppupelissä vastuussa. Se on kumminkin poliittisesti pyöritetty laitos, että tavallaan kyllä mä näkisin, että niin kuin puolueessa pitäisi olla ehkä vähän enemmän selkärankaa myös niin kuin Yleä kohtaan. Ja toihan on hankalaa, koska teidän täytyy olla myös mielistellä Ylen suuntaan sikäli, että teidän täytyy tulla valituksena 4 vuoden välein. Niin toi asettaa haasteita. Mitä tuossa tuli, niin kun mennään tuohon sun ekaan kysymykseen, niin mä ehkä niin kun peräänkuluttaisin sitä, että semmoinen perusilmiö, nyt kun on kans niin kun lukenut ihan kansainvälisiä tutkimuksia ihmisten verkkokäyttäytymisestä, niin semmoinen perusjuttu on se, että niin kun verkossa jengi on kitsaampia kuin fyysisissä kivijalkakaupoissa. Ja toi on niin kun haastavaa. Suomessa vielä niin kun poikkeuksia kitsaita. Suomessa ehkä siihen osaksi juontaa juurensa siihen, että esimerkiksi meidän niin kun kirjakauppa on pohjautunut aika lailla siihen, että ostetaan kirjoja lahjaksi. Ja sitten mutta tavallaan niin kuin se kirjallisuus, mitä itse luetaan, niin se ei ole välttämättä, että me mentäisiin heti automaattisesti ostaa kovakanteinen kirja kaupasta, joka on se perussuomalaisen kirjallisuuden product, on nimenomaan kovakanteinen kirja. Kun monissa muissa maissa, vaikka Amerikassa se on ollut paperbackit niin kuin, ja Briteissäkin käsittääkseni. Niin e-kirjoja on vähän haastavampaa ostaa lahjaksi kaverille. Toki sä voit ostaa, jos kaikilla yleistyy se, että tiedättäisiin, että mitä konetta sä käytät, mikä se formaatti on, niin se helpottuisi. Mutta musapuolella, niin kyllä mä niin kuin näkisin, että noihin olemassa oleviin palveluihin ja näihin suuryrityksiin, niin niitä pitäisi jotenkin lainsäädännöllä pystyä vaikuttamaan siihen, että tuossa tulisi reilumpaa. Ihan semmoinen niin kuin konkreettinen asia, jota mä esitän nyt tuossa raportissakin, on se, että Spotify siirtyisi käyttökohtaiseen tilitysjärjestelmään. Tällä hetkellä, niin kuin, jos mä maksan 10 € kuussa palvelusta ja mä kuuntelen sieltä vaikka vaan yhden jatslevyn, niin se mun 10 € ei mene sille jatsartistille, vaan se menee sille otanalle, mitä kaikista eniten siellä premiumissa on kuunneltu. Eli se toi on todella, niin kuin, jos ajatellaan, että me eletään kuitenkin vuodessa 2015 ja niin kuin, kaiken pitäisi olla läpinäkyvää ja kaikki on trackattavissa. Ja kaikista surkuhupaisinta on se, että Spotify on itse ilmoittanut, että heillä on ollut tämä tekniikka siitä päivästä, kun ne launchas ton premium Spotify, eli että maksetaan 10 € kuussa. Niillä on se tekniikka hallussa ja ne voidaan kaikki trackata, mutta kuulemma niin kuin yllättäen isot oikeudenomistajat ei ollut, ei ole kiinnostanut heitä ja ne on esittänyt kaiken maailman verukkeita, että se on niin hankalaa alkaa maksaa niitä korvauksia tuommoisen systeemin mukaan. Tämä on paljon helpompaa. No onhan se ehkä helpompaa, mutta ei se ole reilumpaa. Että kyllä mä niinku tuosta ehkä lähtisin. Työllähän on nyt jo joku yrittäjä, mä en muista sen nimeä, mutta on yksi Spotify niinku kilpailija, joka tavallaan pohjoismaalainen, joka pyrkii nimenomaan olen reilumpi, mutta toi on haastavaa, että miten se saadaan niin kuin kuluttajalle. Musta tuntuu, että kuluttajan on paljon helpompi
reilun kaupan banaaneja kuin sit reilun kaupan musaa. Tai se todennäköisyys, että tekee sen valinnan niin kuin verkossa versus kiviaakkakaupassa, niin se on haastavampaa. Jos ajattelee joukkorahoitusta, niin mun mielestä se pitäisi olla niin kuin, että periaatteessa noin Kickstarterin kaltaisten, että oli ne sitten ulkomaisia tai kotimaisia, niin se vastikkeellisuus on se ongelma, se niin kuin vastikkeellisuuden vaatimus Suomessa. Et toki siinä on, ymmärrän sen, että kuluttaja yritetään suojata, ja siinä on ihan puolensakin. Sit välillä voi tulla näitä niin kuin Selinin Mannerheim kaltaisia tapauksia, jossa niin kuin jengi maksaa ostaa aika kalliit leffaliput etukäteen leffa, joka ei koskaan valmistu. Mutta mä sanoisin, että loppupelissä on parempi, että on vähemmän niin kuin näitä jarruja. Et mä väitän, että noita väärinkäytöksiä tulisi suhteessa vähemmän, jos toi mahdollistettaisiin. Et mä uskon, että toi oikeasti niin kuin parantaisi meidän kulttuuritarjontaa, ja se olisi loppupelissä myös kuluttajan etu. Mä näkisin myös, että toinen suuri ongelma on tämä niin kuin varsinkin mun mielestä niin kuin tämän viime vuosina on tapahtunut tämmöinen polarisaatio, ja se ei todellakaan kosketa vain musa-alaa, vaan tämä on selkeästi niin kuin nyt se trendi. Ja se on tullut varsinkin näin kuukausimaksullisten palveluiden kautta. On tullut jotenkin se, että isot toimijat on päässyt niin kuin yhtäkkiä, koska ne on ollut messissä kehittämässä niitä. Ja sitten ehkä niinku tämä koko niinku järjestelmä on sikälikin kusee mun mielestä, että jos näiden palveluiden niiden lähtökohtainen intressi on listautua ja tulla myydyksi. Ja kuitenkin mun mielestä nämä on joku Spotifyn arvoton, jos siellä ei ole sitä sisältöä messissä. Minkä takia ne ottikin nämä isot levyyhtiöt alussa, koska ne tarvitsivat sinne katalogia. Ne tarvitsee sisältöä sinne. Nyt se ongelma on se, että jos Spotify myydään johonkin triljoona hintaan, jossa on aika paljon ilmaa, varsinkin kun käsittääkseni kyseinen yhtiö on edelleen tappiollinen, niin fakta on se, että yksikään meistä, joiden sisältöä siellä on, niin me ei netottaisi penniäkään. Warner, Sony ja Universal kyllä nettoisi sen 5% omistajuuden kautta. Ja toi on niin kuin todella epätasa-arvoista. Ehkä se yhteisöllisyys voisi olla, mitä niin kuin John tuossa perään kulutti, niin tulevaisuudessa olisi jotenkin se, että tuli semmoiset pelisäännöt, että oikeasti niin kuin kaikki, joiden sisältöä on siellä, niin me myös jollain tavalla hyödyttäisiin siitä, varsinkin jos tulee tämmöisiä yrityskauppoja, koska tuo kumminkin startup-alaa perustuu pelkästään listautumiseen ja siihen, että palveluita myydään eteenpäin. Ja nyt jos meidän sisällöt, jotka kuitenkin on aika olennaisessa roolissa siellä, niin jos me ei tavallaan tekijöinä netota siitä mitään, niin se on todella täysin epäreilua. Että toi on niinku semmoinen. Anssi, mikä olisi optimisysteemi? Joo, mulla tuli mieleen ottaa kiinni vaan tuosta, mitä Lotta-Liina sanoi aikaisemmin, tavallaan siitä, että artistin pitää muuttua. Että se pitää ihan paikkansa. Mä muistan itse vuonna 2005, kun multa julkaistiin mun kolmas levy, niin mulla oli silloin levytyssopimus katkolla, ja silloin tehtiin uusi levytyssopimus silloin sen levyyhtiön kanssa, ja mä muistan vielä jotenkin, mulla on jäänyt mieleen se, kun mä pläräsin sitä sopimusta, ja mä lähdin niin kuin neuvottelemaan tavallaan niistä royalty-prosenteista tietysti, että saisiko niitä vähän korotettu, mitkä liittyy just nimenomaan fyysisten levyjen myyntiin, ja sitten siinä niin kuin sopimuksessa oli niin kuin pitkiä kappaleita liittyen digimyyntiin. Harpoin ne kaikki vaan yli, että näillä ei ole väliä. Ja nyt se on niinku kääntynyt ihan täysin päinvastoin, että nykyisin niinku oikeastaan niinku millään muulla ei ole hirveästi väliä kuin niillä digipykälillä ja taas sillä niinku fyysisellä myynnillä, että se on vaan semmoista pientä bonusta siihen päälle, että tavallaan että sekin, että minkä niin kuin aikaisemminkin sanoin, että mulla on levytyssopimus Spotifyn suhteen ollut ihan ok, että mä oon saanut sieltä niin kuin huomattavasti isompaa royaltia kuin moni muu artisti, joka on mennyt tämmöisellä perussopimuksella, että mä niin kuin oon tajunnut sen, että näistä jutuista pitää oikeasti vääntää, mutta siinä on tietysti se, että mä oon ehkä artistina myöskin siinä asemassa, että mä voin tehdä noita vääntöjä, ja että jos levyyhtiö on sainaamassa uutta artistia tekemään debyyttialbumia, niin kyllä se niin kuin neuvotteluasema on aika lähtökohtaisesti heikko siinä vaiheessa. Ja toinen, mikä tuli mieleen liittyen tavallaan Spotifyn
reiluuteen tai näiden striimipalvelujen reiluuteen, niin semmoinen iso yllätys, minkä mä huomasin silloin, kun mä lähdin itse laskeskelemaan näitä omia tienestäjäni siellä, mikä tuli mulle jotenkin uutisena, että ne ihmiset, jotka oikeasti maksaa siitä palvelusta käyttäen premium-tiliä, versus ne ihmiset, jotka käyttää Spotifyn ilmaisversiota. Että Spotify tilittää niistä premium-tileistä saatavista tuloista niin 10 kertaa isompaa royaltia kuin niistä tileistä, joista ei makseta, mikä tietysti on niin loogistakin. Mutta mulle tuli yllätyksen, että se on oikeasti noin iso se ero. Ja kuitenkin mä en nyt muista niin tarkkoja niitä prosenttilukuja, mutta muistaakseni 75% jotain sitä luokkaa niin Spotifyn käyttäjistä edelleen käyttää ilmaista Spotifyta. Että siellä on tavallaan niin kuin Suomessa. Joo. Että se on, jos vertaa Norjaan, jossa se on niin kääntynyt niin, että onko se muistaakseni se on 60-70% Spotifyn käyttäjistä on itse asiassa premium-käyttäjiä. Se on kääntynyt, että onhan niillä sitä öljyrahaa, mutta siitä toi on tavallaan semmoinen, että mä myöskin niin näen siinä aika ison potentiaalin, että jos ikään kuin saisi ihmisiä siirtymään. Tätä on ehkä tämmöinen, mitä halunnut ihmisiä rohkaista, että mä millä tavalla itse en kuulu Spotifyn vastustajiin, itsekin käytän palvelua. Siitä on mulle ollut paljon iloa, mä alusta asti itse maksanut siitä, koska mun mielestä se 10 kuussa tavallaan siitä, mitä mä siitä saan, niin ei ole yhtään mitään. Mä maksaisin tosi paljon enemmänkin mielelläni. Ja tavallaan niin kuin saada ihmisiä ymmärtämään se, että kun ei se musiikki, se valitettavasti, kun se ei vaan ole ilmasta. Että se jollekin se aina maksaa jotain. Että se maksaa meille tekijöille, me joudutaan tekemään taloudellisia investointeja, me uhrataan siihen hirveän määrän omaa aikaamme. Tai levyyhtiöllekin se maksaa niin kun ilmasta musiikkia vaan sitä ei ole olemassa. Ja esimerkiksi tämä 10 € kuussa Spotifyn premium-tilistä, niin mun mielestä se on niin todella pieni summa just siihen, mitä sillä saa ja sitä kautta, mitä enemmän tavallaan ihmisiä saataisiin siirtymään maksamaan siitä musiikista, niin sitä enemmän sieltä tihkuisi jotain meidän tekijöidenkin suuntaan. Se on tietysti ihan toinen keskustelussa sitten just, että millä tavalla Spotify sitten sen jakaa, että siinä on niin paljon epäkohtia vielä siihen liittyen, mutta tavallaan tämä niin peruslähtökohta. Mä en halua päästä Lotta-Liinaa täältä ilman, että se kertoo meille jotain kirjoista. Mua jäi kiinnostamaan tämä, kun tavallaan puhutaan vähän samoista asioista e-kirjan, digitalisaation ja muun osalta. Ja nyt sä saat sanoa niistä jotakin ja mä luulen, että yleisössä voisi olla viimeisiä kommentteja tai kysymyksiä. Sinä aikana heillä ottakaa kättä. Niin kun sä oot ollut kirjailijan, onko manageri oikea sana tai juristi, niin ja tässä Markus aikaisemmin sanoi, että kirjalla menee vielä huonommin kuin levyillä, niin onko näin? Joo, mä missään tapauksessa en ole kirja-alan täys ylipapitar ammattiasiantuntija, vaan mä tosiaan mulla on oma firma, Lehtinen Legal Oy, joka hoitaa joidenkin kirjailijoiden sopimusasioita, ja mä oon aikoinaan sen perustanut sitä kautta, että mä rupesin hoitaa Sofi Oksasen Suomen sopimusasioita. Ja silloin mä ajattelin, että vitsi, voiko olla, että kirja-alalla on näin paljon paremmat sopimukset kuin musiikkialalla? Tai ehkä se ei mua ihan näin paljon yllättynyt, mä oon ennenkin arvellut, että musiikkialalla on ne kaikista tötteröimmät. Mutta kirja-alan sopimukset sinänsä on mun mielestä vielä reilumpia kuin musiikkialalla, koska kirjasopimukset yleensä tehdään vain yhdestä kirjasta. Ja se on kirjasta, jonka käsikirjoitusta ollaan jo kirjoittamassa. Eli se on niin kuin tuote, jota tiedetään, että on tulossa. Ja kustannussopimuksissa ei ole pakko, eikä yleensä edes pyydetä, luovuttaa tulevien kirjojen oikeuksia sille samalle kustantamolle, kun taas musapuolella yleensä ne on vähintään 3 levyn sopimuksia. Mutta kirjalla sinänsä menee kyllä huonosti, ja se osittain johtuu siitä, että kirja-ala on varmaan, siellä pelästyttiin siitä, mitä musiikkialalla tapahtui nettipiratismin myötä. Et meillähän Suomessa ei sähkökirjamarkkinoita oikeastaan vielä ole ollenkaan. Et ei meillä myydä Kindlejä tuolla kaupoissa, vaan meillä on niin kuin aika silleen suitset kiinni, mikä on aika kurjaa, että sitten siellä pitää kyllä osata luovia. Osittain se johtuu varmaan siitä, että suomalainen kirjakauppa, joka on yksi suurimpia kirjakauppoja, niin sehän on Otavan omistama, että aika pitkälti siinä sitten yksi kustantamo päättää, että mitä myydään. Ja
Mutta sielläkin on hirveän positiivisia esimerkkejä, että just tämä asenne ja se, että taiteilijat voi ottaa asioita omiin käsiin, niin mä itse tietenkin todella ihailen sitä, miten Sofi julkaisee omia kirjojaan myös oman kustantamon kautta, mutta myös siis täyspioneeri, jolle pitäisi antaa kaikki mahdolliset palkinnot, on Juha Vuorinen, joka Juoppohullun päiväkirjalla aloitti omakustantajan uransa jo 90-luvulla. Sen takia, että kukaan ei suostunut silloin julkaise sitä. Eli hän oli niin kuin pakotettu siihen, mutta nyt hän on myynyt yli 1 000 000 kirjaa. Ja meni mihin vaan Sivaan, K-Markettiin, mihin vaan, siellä on aina Juhan kirjoja, ne on aina myydyimpien listalla, ne on aina hänen itse kustantamia. Eli kyllä niin kuin aika paljon pystyy tekemään ja ohittelemaan näitä niin kuin isojakin pelureita, kun vaan sitten ottaa sen asenteen silleen omiin käsiin. Mä haluaisin ehkä tarkentaa, että mä sanoisin, että kirja-alalla ei vielä mene yhtä huonosti kuin musa-alalla, mutta sanotaan niin, että se nyt trendi ja se, että mun mielestä kuinka vähän on opittu musiikkialan tekemistä virheistä, niin ei ole, en tiedä, onko opittu mitään. Hyvä. Palataan. Anteeksi. Just tuosta vielä tuli mieleen, että kirjailijoiden suuri haaste on tietysti se, että jos kuuluu siihen 99,9% kirjailijoista, jotka ei myy hirveän paljon kirjoja, ja jos niiden kirjoja ei nyt ole sit saatavana muuta kuin kovakantisena ja se maksaa sen 30 ja sitä ei halua kukaan ostaa tai sitä ei saa edes kaupasta, niin niille ei ole keikkoja mihin mennä. Eli muusikoilla on kuitenkin laajemmat, ikään kuin on useampi tapa tehdä elantoa, on keikat, on teostogrammeks ja niin edespäin, mutta kirjailijoilla on periaatteessa vaan se kirja tällä hetkellä. Nyt tulee yleisö tähän väliin. Täällä oli kaksi, täällä tuossa mikrofoni sinne varmaan, tai tulkaa tähän. Ja sitten Johnilla oli vielä yksi näiden jälkeen, ja sitten ruvetaan ottaa varmaan loppupuheenvuoroja suurin piirtein. Ole hyvä. Hei, mä oon Sanna Tuhkunen, ja mä olen Hyvinkään orkesterista, eli mä kuulun niihin klassisiin muusikoihin. Ja kun Santtu nyt puuttuu täältä, niin klassisen musiikin ääni tavallaan jää kuulematta. Ja täällä tuli tämmöinen väite, että 95% kaikista valtion siitä avustuksesta menee klassiselle musiikille. No, Jaakko Kuusisto tuossa pari päivää sitten laski itse asiassa ihan tarkalleen, että kuinka monta prosenttia lopulta niistä valtioavusteisista orkestereista soittaa klassista musiikkia. Tulos oli 58%. Eli se 90% ei ihan pidä paikkaansa, koska noilla kaikilla valtioavusteisilla orkesterilla on muunkinlaista tehtävää kuin vain soittaa konsertteja. On kaikki koululaisten ottaminen mukaan, esittely, mitä soitetaan, mitä soittimet ovat. Yleensä koko musiikin ylläpitäminen Suomessa siten, että vauvasta vaariin kaikki pääsevät kokemaan ainakin kerran elämässään musiikkia. Joten mä oon myös samaa mieltä, että on kohtuutonta, että iso osa suomalaisista artisteista ei pääse valtion tuen piiriin millään tavalla, että se on enimmäkseen näille muutamille orkestereille olemassa. Mutta se, että tavallaan jaettaisiin se pieni potti vielä vähemmäksi, kun ne tuet koko ajan suhteessa siihen, mitä kaikki maksaa, vähenee, kun ne ei nouse, tarkoittaa sitä, että mä itse olen basunisti, eli niin sanottu reunasoittimen soittaja. Ja kun ne tuet vähenee, niin esimerkiksi meillä tänä vuonna tai tänä keväänä meidän orkesterissa on vain yhden basunistin teoksia. Eli mä pääsen töihin, mutta mun kollegat ei. Ja kun ne tuet vähenee, niin tämä laajenee tämä ilmiö. Eli ne 1 000 muusikkoa, jotka saa sitä kuukausipalkkaa, niin niitä ei kohta enää ole. Että tämmöinen pieni väliintulo tähän. Tämä on hyvä välihuuto ja otetaan täältä seuraava yleisökysymys. Ja tämä vähän myöskin heijastaa sitä, oliko se Keminmaan kunta, joka myi flyygelinsä vai, ja eli tavallaan kuntien kulttuuripolitiikka, kyllä. Kyllä, kyllä. No niin, täältä, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Minun nimeni on Heikki Masalin ja minä en ole taiteilija, mutta häärennyt aina siinä ympäristössä ja ansainnut leipäni ihan muilla hommilla, mutta pitänyt toista jalkaa tällä luovalla puolella. Ja nythän on tänä päivänä eräs megatrendeistä se, että
itsensä työllistäjien lukumäärä tai itsensä työllistäjien määrä kasvaa aivan tavattomasti ja dramaattisesti, ei pelkästään Suomessa, vaan joka puolella maailmaa. Perinteelliset työpaikat ovat vähentyvät ja koko meidän järjestely, tai niin kuin tämä virallinen Suomi ja lainsäädäntösysteemi, myöskin meillä niin kuin muuallakin, niin se kuitenkin on fokusoitunut perinteellisiin työsuhteisiin ja yritysmuotoiseen toimintaan, ja innovaatiojärjestelmän ytimessä on osakeyhtiömuotoinen yritystoiminta kaiken lisäksi. Meillä on hienoja esimerkkejä, Anssi Kelakin on mukana tämmöisessä uudessa toimintatavassa työ- ja yrittäjyysosuuskunnassa nimeltä Lilit, joka on toiminut 18 vuotta kaikessa hiljaisuudessa menestyksekkäästi. Ja minun mielestä se, että se on kyennyt tarjoamaan arvoa jäsenistölleen, niin perustuu hyvin pitkälle myöskin siihen, että Lilit on kyennyt yhteisönä, niin kuin John toi tämän tärkeän teeman esille, vaikuttamaan toimintaympäristöönsä ja sopimaan asioista niin, että monet sellaiset asiat, jotka lainsäädännöllisesti eivät ole olemassa, niin kuitenkin Lilitin toiminnassa toteutuu. Nyt mä esittäisin kysymyksen Pekalle. Pekka, lainsäädäntötyössä, tai ehkä vielä johdannoksi sen verran, että näissä eri puheenvuoroissa on käynyt selvästi ilmi se, että luovien ihmisten, taiteilijoiden, niin heidän tärkein assettinsa ja varallisuuseränsä on tämä luovuus ja kaikki siihen liittyvä energia. Se on tärkeämpää kuin itse asiassa rahoitus, noin lähtökohtaisesti minun näkökulmasta. Mutta toimintaympäristö ei näytä tukevan teidän toimintaanne. Kysymys Pekalle. Missä määrin lainsäädäntötyössä kannetaan tänä päivänä nimenomaan huolta siitä, että itsensä työllistäjien, taiteilijoiden ja ylipäätänsä kulttuurin ja sisältöjen ja luovan toiminnan kanssa tekemissä olevien ihmisten toimintaympäristö tukisi tätä? Minusta se on niin kuin kansallisesti ja kansantaloudellisesti ja yhteiskunnallisesti aivan niin kuin elintärkeä kysymys. Hyvä. Ja kiitos hyvästä kysymyksestä. Haluatko John sanoa vielä jotakin, ennen kuin mennään sitten paneelin loppukommentteihin? Aha, siellä oli vielä yksi hyvin kiitos. Lyhyt. Siellä John ensin. Itse asiassa tahdoin sanoa ihan samasta asiasta jotain, mutta kiitos. Ja piti omalla tavallani sanoa se, että niin kuin me tiedetään ja ollaan kuultu täällä, että taiteilijat ettei kauheasti ansaitse välttämäti. Mutta niin kuin sinäkin sanoit, että ei se ole lähtökohtana ollutkaan. Mä oon itse tahtonut olla taiteilija tai tiennyt, että se on mun työni ihan pienestä pitäen johtuen siitä, että mä oon tahtonut antaa jotain, mitä mä oon saanut maailmalta lahjaksi. Mä oon pärjännyt maailmassa tietyllä tapaa samalla apua ja lahjoi ympäristöltä ja ihmisiltä. Ja mä oon tahtonut antaa sen hyvän muille mun taiteeni kautta, jotta mä voisin antaa lahjani maailmalle. Ja mä uskon, että me ollaan kaikki antajia, mutta kaikki tahdotaan antaa. Mä en usko siihen, että ihminen on ottaja. Se voi tehdä sen pakosta, me nähdään sitä paljon, mutta oikeasti me tahdotaan antaa toisillemme. Ja siksi siinä hyvin lyhyessä puheenvuorossa mä häkellyinkin siinä, mutta siis mä puhun siitä yhteellisyydestä sen takia, koska mä tiedän, että meillä on sama päämäärä. Ja musta on tosi tärkeä asia just niin kuin ymmärtää enemmän ja enemmän, miksi ei tai miksi, tai miten me voitaisiin yhteiskunnassa tukea sitä. Koska se on todella tärkeää, vaikka niille lapsille, jotka tulee näkee instrumentin ensimmäistä kertaa. Alkaen siitä, siihen asti, kun heistä voi tulla orkesterissa soittavia ihmisiä, tai taiteilijoita, tai ihan ketä vaan. Et mä tunnen lääkäreitä, jotka ei soita musiikkia ollenkaan, mutta kun ne on kirurgisessa salissa tekee työtään, tahtoo mielellään kuulla musiikkia. Ja kun me istutaan ruokapöytään syömään yhdessä, mä kiitän heitä, että mä oon saanut jonkun lonkkani parannettua ja paremman ryhdin tai näin poispäin. Mutta siis he kiittää siitä, että kiitos siitä, mitä sä annat sen musiikin. Et se vastapaino ja sen tärkeys taiteessa ja muissa yhteiskunnallisissa politiikassa, ekonomiassa ja taiteessa, että me saataisiin nämä kolme asiaa
tasapainoa, niin se on se, mikä minun mielestä tulee ratkaisemaan tämä koko asian. Ja jotta me saadaan se tasapainoa, mikä mulle, tämä asetelma on mulle tosi epäluonnollinen, että joko täällä tai tuolla tai näin, mutta että tästä tulisi enemmän pyöreä rinki tästä niin kuin keskustelusta, mutta jos yhdessä kokoontuu, vaikka hiljaa olla, kunnes tulee oikeasti jotain tärkeää sanottavaa, mutta että se kohtaaminen olisi se tärkeä asia. Ja sen mä tahdon niin kuin avata, koska kaikki sitä on maininnut täällä, ketä on puhunut jollakin tapaa. Mutta se on se, minkä mä tunnen näissä ihmiskohtamisissa. Mä haluaisin vaan sen sanoa. Hyvä. Nyt puolen minuutin puheenvuoroja täällä ensin. Otsa mikrofonin hänet. Mä oon Finn Power, on mun uusi elokuvaohjaajan nimi. Ja artisti ei maksa, jos artisti yhdistyy. 21.3. Villas Valvik Jollaksessa merestetään semmoinen kuin Suomen sydämen lyönnit -tilaisuus. Se on ilmainen, ruoka maksaa, rantasauna kertalämmitteinen maksaa, mutta siellä luodaan positiivista semmoista, pannaan Suomi rokkaa ja soittaa klassista ja kaikkea muutakin steppaa. Kiitos. Hyvä. Ja sitten ihan viimeinen täällä. Ihana, just toi positiivisuus, mielestäni tässä on tärkeintä myös pitää. Mä tykkäsin tosi paljon Johnin puheenvuorosta ja myös Hyvinkään orkesterin puheenvuorosta just siitä, että mikä ylipäätänsä on musiikin rooli tai taiteinen rooli yhteiskunnassa ja yhteisössä. Pieni esimerkki, mä aloitin pienen kokeilun, henkilökohtaisen kokeilun. Mä en ole selloani soittanut 12 vuoteen kunnolla. Ja nyt mä päätin, että mä oon aikuinen ihminen, mun ei tarvitse stressata siitä, että mä harjoittelen yksin kotona. Mä maksan mun opettajalle siitä, että mä saan sen kanssa jammailla tunnin viikossa. Sitten mä mietin, että mä itse asiassa teen ihan sama kuin mä menen joogatunnille, ja siellä on monta muutakin, jotka maksaa siitä melkein 20€. Niin miksi esim. Tällainen, että jammaillaan yhdessä, maksaa artistille siitä, miksi sellainen esimerkiksi ei voisi olla uusi liikentätoimintamalli, ja se ei edes liity nettiin ja isoihin pahoihin nettifirmoihin. Ja siksi, niin, mä jätän tämän esimerkin tälle varmaan ihan paras, että uusia malleja ja näin. Hyvä, kiitos. Nyt lähdetään kohti loppupuheenvuoroja. Mistä me aloitetaan? Aloitetaan täältä. Aloitetaan vaan. Paljon ehkä on aikaa. Ehkä saatte samalla vastata tätä, että mikä olikaan tämän kulttuurin merkitys Suomessa ylipäätään. Tässä oli minusta aika hyviä esimerkkejä, että ehkä vähän tästä niin kuin noustaan ylöspäin tästä pelkästä rahoituksesta. Miltä suomalainen kulttuuri näyttää tulevaisuudessa? Joo, siis ehdottomasti siis hyviä puheenvuoroja. Olen aivan samaa mieltä, että siis ilon kautta pitää edetä tämä. Tämä on niin kuin kuitenkin loppujen lopuksi ihan positiivinen ongelma, vaikka tässä näitä epäkohtia onkin. Ja siis kaiken tämän luovuuden vaaliminenhan on niin kuin ensisijaisen tärkeää, jotta tämä kaikki niin kuin on ylipäänsä mahdollista. Et se on niin kuin, se on se kaikista tärkein juttu. Mähän toimin siis itse kanssa muusikkona, ja mäkään en olisi siis päätynyt niin kuin soittamaan oikeaan bändiin, joka levyttää, ellen mä olisi ollut musiikin tunneilla ja musiikkiopistoissa ja näin. Et mä oon ihan samaa mieltä, siis, että valtion niin kuin tukemat orkesterit ja kaikki se toiminta on erittäin tärkeää, ja ehkä mä esitin vähän argumenttini aikaisemmin huonosti sen suhteen, mutta mä en muista, että tämä nyt on vähän mutupohjalta, jostain 2009 vuodelta, 2010 oli tällainen tilasto, että yhtä myytyä oopperalippua kohden maksettiin 160€ tukea, mikä on niin kuin paljon, ja oopperakin on tärkeää. Olen nähnyt useita hienoja oopperaesityksiä, mutta mutta rohkaisisin vain yleisesti ottaen meitä kaikkia keskustelemaan siitä, niin kun, että mitä ihmiset kuluttaa ja mihin me halutaan, että kaikkea tukea kohdistaa. Et siis tärkeintähän nimenomaan siis, niin kun koko tukijärjestelmällä on se, että me saadaan nimenomaan luovuutta rohkaistua ja ihmisiä saadaan soittamaan ja ihmisiä saadaan niin kun kohtaamaan uusia asioita, mitä ei muuten tapahtuisi, koska siitähän tämä niin kun kaikki muu sit lähtee. Sitten oli tässä, ne oli hyviä pointteja, noi Lotta-Liinan esimerkit tuolta kirjalliselta puolelta liittyen tuohon niin kuin omakustannetoimintaan, mikä on musapuolella vähän valitettavasti mennyt siihen, että omakustanneartistin toiminta, kuten tuossa mainittiin, on monin tavoin huomattavasti hankalampaa, niin kuin olisit kyseessä radion soittolista tai Spotifyn royaltit, jotka on huomattavasti pienempi, jos olet indie-jakelijan kautta liikenteessä kuin majorin kautta. Ja se, että siis mä rohkaisen kanssa kaikki julkaiseen itse musaa, siitä on maailmalta varsinkin tosi hyviä esimerkkejä, mutta siis
mutta se, että saadaanko me muutettua Spotifyta tai vaikutettua Universaliin tai ylipäänsä näihin juttuihin, niin mä sanoisin, että ainakaan me ei saada vaikutettua, jos me ei puhuta näistä asioista. Et mun mielestä on tärkeää, että yhdessä rintamassa keskustellaan näistä asioista. Ja tämähän on kuitenkin siis pitkässä juoksussa ihan uusi juttu, että me maksellaan jotain kymppiä kuussa tai kuunnellaan ilmaiseksi jotain musaa jostain palvelusta. Et ei tämä ole mikään vielä niin kuin vakiintunut malli. Et kyllä näihin asioihin pystyy vielä vaikuttamaan. Mutta siis niin kuin positiivisuus ilon kautta ja kyllä tämä tästä. Tämä on ihan tämä on hauskaa hommaa. Hyvä keskustelu. Lotta-Liina. Joo, itse asiassa kaikki mitä tässä nyt on puhuttu, niin tuo mulle mieleen sen, että mä oon oppinut tuolla Muusikkojen liitossa sen, että oli yhteiskunnassa mitä tahansa tapahtumaa, niin musiikkialalla se oli jo. Eli musiikkiala on oikeastaan koko ajan siellä etulinjassa, kun tulee yhteiskunnassa muutoksia, vuokratyö, pätkätyöt, digitalisoituminen, se kaikki on tapahtunut musiikkialalla jo eilen. Mä en tiedä johtuuko siitä, että meidän alalla on niin paljon luovia ihmisiä vai mistä se johtuu, mutta tämä ala menee siellä etulinjassa. Silloin tietysti myös se niinku, ikään kuin hyisimmät tyrskyt myös osuu visiiriin meikäläisillä, kun me ollaan siellä etujoukoissa. Ja tietysti musiikissa se ykkösjuttu on se tunne, mitä se tuo. Ja mä jossain kohtaa tajusin, että itselläkin se on välillä vähän niin kuin jo hakusessa, että välillä tuntuu, että ei enää jaksa kuunnella sitä musiikkia, mistä oikeasti tykkää, koska on koko ajan semmoisissa paikoissa, missä vaan niin kuin töötetään korvaa sitä musiikkia, että sitten haluaa olla mieluiten ihan rauhassa, kun on ikään kuin siihen mahdollisuus. Mutta se, niin kuin se, me ei saada unohtaa sitä musiikin todellista tarkoitusta, eli sitä, että se oikeasti parantaa meidän niin kuin meidän elämää niin huomattavasti, mutta toisaalta me ei saada myöskään pelätä rahasta puhumista, koska tämä on business, tämä on ala, mistä tehdään bisnestä, ja se on se kautta aikojen se tapa saada meikäläiset hiljaiseksi, että sanotaan, että kun tämähän on kivaa ja me tässä kavereina, että se on myös se tapa, se on myös niin kuin neuvottelutaktiikkaa. Et tietysti varmasti me kaikki täällä halutaan, että jatkossakin meillä on ihmisiä, jotka voi harrastaa ammatikseen sitä, mitä ne oikeasti rakastaa. Eli meillä olisi ammattimaisia musiikintekijöitä, jotka pystyy tekemään sitä ja niin kuin hankkimaan tuloa sillä. Että kaikista turullisintahan olisi se semmoinen malli, missä kaksi muusikkoa tapaa pitkän ajan jälkeen. Toinen on ollut just Tavastialla hyvällä keikalla ja sitten kotimatkalla törmää vanhaan muusikkotuttuunsa ja keskustelu menee suunnilleen näin, että yksi Big Matt-ateria kotiin mukaan. Anssi. Joo, mulla tuli tuossa Johnin puheenvuoron aikana mieleen kanssa, jotenkin ehkä käyttää hetki sen miettimiseen, että mikä arvo tällä on, mitä me tehdään ja mikä on niin kuin ei pelkästään musiikin, vaan kaiken kulttuurin merkitys niin kuin meidän elämässä, kun aika monta kertaa mä itse törmään semmoiseen väitteeseen, kun näistä asioista on julkisesti puhunut, niin netin keskustelupalstoilla, kun on monenlaisia mielipiteitä näkee esitettävän, niin semmoinen, mihin mä oon törmännyt tosi monta kertaa, on se, että mitä tämä Kelakin niin kuin valittaa näistä asioista, että miksei se tee niin kuin tavallisia töitä, niin kuin me kaikki muutkin. Oikeita töitä. Ja mä oon ruvennut jotenkin tätä miettimään, että mitä ne on ne oikeat työt. Että jos tekee semmoisen niin kuin hyvin karkean jaon kahteen, niin voisi ehkä sanoa, että maailmassa on olemassa niin kuin kahdenlaisia ammatteja. Että toiset on tavallaan tämmöisiä niin kuin elämää ylläpitäviä. Ja niin kuin nämä käsitetään yleensä niiksi oikeiksi töiksi. Että esimerkiksi lääkärit, poliisit, opettajat, nämä on kaikki hirveän arvokkaita ammatteja. Rakennusmies, kun ihmiset, jotka rakentaa ja ylläpitää elämää. Ja mä itsekin olisin niin kuin taipuvainen sanomaan, että tämä on jotenkin niistä ammattiryhmistä ehkä se tärkeämpi. Mutta sitten tavallaan ehkä tämä niin kuin toinen kategoria on jotenkin sitten tämmöiseen niin kuin elämään sisältöön tuovat ammatit, mihin niin kuin itse sitten osutaan, että jos lähtee miettimään, että jos niin kuin me kaikki tehtäisiin niitä oikeita töitä, että kaikki me oltaisiin rakennusmiehiä, kaikki oltaisiin lääkäreitä, kaikki oltaisiin putkimiehiä, niin mitä me tehtäisiin?
Joo, meistä tuli muurareita ja joo, mä oon käsitellyt näköjään tätä teemaa ennenkin. Joo, mutta mitä me tehtäisiin silloin niin kuin sen meidän työpäivän jälkeen? Et me tehtäisiin, käytäisiin tekemään ne meidän oikeat työt. Ja sitten ei olisikaan niin kuin mitään. Et jos mietitään tavallaan semmoinen maailma, josta riisuttaisiin kaikki nämä tämmöiset niin kuin ei-oikeat ammatit pois. Että se olisi maailma, missä ei olisi musiikkia, ei olisi kuvataiteita, ei olisi teatteria, ei olisi elokuvia, ei olisi TV-sarjoja. Ei olisi urheiluakaan, koska ei urheilijakaan niin oikeasti mitään hyödyllistä tee, jos sitä rupeaa tarkemmin miettimään. Olisiko se jotenkin, että eikö tämä, niin mitä me tehdään, niin se on sitä, mikä oikeasti tekee siitä elämästä elämisen arvosta. Ja kuitenkin se niin kuin monta kertaa ihmiset käsittää, että tämä on jotain, tavallaan semmoista aika turhaa näpertelyä, että pitäisi keskittyä tekemään niitä oikeita töitä ja niin kuin, että nämä on tämmöisiä asioita, mitä voi vähän harrastella. Mutta että haluttaisiko me elää siinä maailmassa, missä jos vuorokausi niin kuin optimitapauksessa jakautuu silleen, että siinä on 8 tuntia töitä, 8 tuntia vapaa-aikaa, 8 tuntia lepoa. Että jos niin kuin poistetaan tavallaan se niin kuin vapaa-ajan 8 tuntia, että kaikki tekisikin vaikka 16 tuntia töitä. Et mä kyllä tiedän niin semmoisiakin tahoja, jotka innostuisi tästä ajatuksesta. 16 tuntia duunia ja 8 tuntia lepoa. Mutta ei olisi mun mieleiseni maailma, että tavallaan tällä tavalla näkisin, että kuitenkin loppupeleissä tämä, mitä mekin tehdään, niin kyllä tällä on arvoa ja tämä on tärkeää. Markus. Mä luulen, että Suomi on myös niin kuin tässä on snaristi tämä tämmöinen kulttuuripainolasti. Me ollaan jotenkin hirveän niin kuin vahvasti teknokraattinen yhteiskunta ja me jotenkin ajatellaan sen ton kautta. Musta tuntuu, että siihen ehkä niin kuin, ja meissä on ehkä vahvemmin vielä kuin meidän naapureissa sellainen protestanttinen etiikka. Mä en tiedä, sitä voi sitten niin kuin joltain kulttuuritutkijalta lähteä kysymään, että miksi näin on. Mutta mun mielestä musiikin arvostusasia oli todella olennainen homma. Musiikissa on tullut tässä viimeisen niin kuin 15 vuoden aikana mun mielestä sellainen, niin kuin sellainen laarituote, jota tulee niin kuin bundlena kaiken mun kanssa. Ja nyt on käymässä, niin kuin sille, juuri mainitsin noista operaattoreista ja e-kirjoista, että tavallaan niin kuin kirjallisuuttakin on vaarana, että kaikille kulttuurille alkaa käymään. Ja nyt pitäisi niinku tavallaan keksiä niitä keinoja, että miten me pidetään huolta, että kulttuuri ei ole vain joku laarituote, vaan että se nimenomaan se arvo, että vaikka tämä kulutusmuoto muuttuu, mutta että se ei saa muuttua laarituotteeksi. Musalle on vähän niin kuin päässyt jo käymään se, ja nyt pitäisi jotenkin taistella, pyristellä sitä asiaa vastaan. Noi niin kuin, mun mielestä oli hyviä pointseja, mitä Anssi otti tuossa esiin, ja just nämä elämän ylläpitäjä toimialat, niin tutkimusten mukaan ne on just niitä, jotka automatisoituu kovaa vauhtia. Ehkä lääkäreitä lukuun ottamatta, mutta onko enää taksikuskeja 10-15 vuoden päästä, kun Apple keksii sen robottiauton ja Google lähtee perään. Nämä muutokset tapahtuu hirveän nopeasti ja nythän just puhutaan kovasti siitä, että miten länsimaista yhteiskuntaa varsinkin joudutaan muokkaamaan, koska semmoisia ammattikuntia, jotka meillä on ollut niin kuin satoja tai jopa tuhansia vuosia, niin ehkä katoo, koska ne muuttuu automatisoiduksi. Mä väittäisin, että se juttu, mitä me tehdään, niin sitä on kyllä, sen automatisointi on äärettömän haastavaa, ainakin vielä toistaiseksi. Luovia aloja lähiten liippaa varmaan automatisointi, jos puhutaan klassisista kulttuurihaaroista, niin varmaan joku tuommoinen kääntäminen. Että nuo kääntäjärobotit, vaikka ne on vielä aika niin kuin, siellä voi tulla aika suuria väärinkäsityksiä, kun laittaa jonkun tekstin jollain kielellä ja kääntää sen suomeen, mutta se kehitys on kuitenkin huimaa. Sanotaan niin, että en haluaisi olla kääntäjäalalla itse, koska kokisin, että siellä varmaan niin kuin, siellä todennäköisesti menee vielä huonommin kuin musiikkialalla konsanaan tässä lähivuosina. Semmoinen käytännön vinkki, minkä mä uskon, että vaikuttaisi myös niin kuin klassisessa musakentässä vaikuttaviin ihmisiin, niin
siis paineethan on kovasti siihen, että julkista rahaa, ja se varmaan seuraavalla hallituskaudella kulttuurimäärärahoja tullaan leikkaamaan. Ja se, että mistä sitä nipistetään, niin nimenomaan se, että jaetaan niukkuutta, niin miten noita prosenttiosuuksia, pitäisikö niitä muuttaa vai mitä pitäisi tehdä, niin mun mielestä yksi sellainen konkreettinen homma on se, että meidän pitäisi kaikilla mahdollisilla tavoin yrittää saada niin kuin yrityksiä sponsoroimaan. Samalla lailla kuin urheilussa on ollut jo niin kuin kymmeniä vuosia Suomessa, niin tämä pitäisi yleistyä, eikä vaan popmusaa, vaan myös glasaripuolella. Ja yksi sellainen konkreettinen homma, jolla tähän voitaisiin vaikuttaa, on mitä Tarja Kronberg jo tuossa raportissaan joskus 5 vuotta sitten esitti, että pitäisi niin kuin yritysten taide- ja kulttuuriostot pitäisi olla verovähennettävissä. Ja tällä asialla ei ole tapahtunut mitään. Tosin Kronbergin raportissa esitetyillä asioilla kaiken kaikkiaan ei ole tapahtunut juuri mitään. Ainoa konkreettinen asia, jonka mä nyt heti lonkalta muistan, on apurahat, että nykyään ne kerryttää eläkettä, mitä ne ei aiemmin ole tehnyt. Mutta niin kyllä mun täytyy sanoa silleen, että olen ollut häkeltynyt siitä, miten vähän on tehty ja kuinka paljon kumminkin on niin kuin ihan... meillä on valtiolliset tahot tilannut tutkimuksia, joita sitten kuitenkaan niin kuin ei ole jotenkin niin kuin hyödynnetty millään tavalla konkreettisesti. Ja sit se niin kuin tuntuu kulttuurialalla niukkuutena. Ja sitten toinen asia, mikä mun mielestä niin kuin olennainen, mitä nyt tämä hallitus on saanut aikaan, on se, että on tullut tämä... ainakin nimellisesti tämä kohtuullisen korvauksen lisääminen tekijänoikeuslakiin, joka koskettaa tosiaan paljon muitakin kuin vain klassisia kulttuurialoja. Se, että se on aika vesitetty nyt se muoto, missä se on siellä. Mun mielestä mä niin kun hakisin, niin puhuttiin tuosta yhteisöllisyydestä, niin kyllähän niin kun jonkunnäköinen kollektiivinen sopiminen pitäisi alkaa tulemaan yleistymään luoville aloille. Tavallaan se, että sen sijaan, että vaaditaan kaikki oikeudet kerralla ja ei sovita erikseen mistään siitä, että paljon näistä oikeuksista ollaan valmiit maksamaan, kun se onkin sillä, että se on niin kuin kertaheitolla ja sitten sä et tiedä. Ja sitten vielä niin kuin näissä ylikansallisten soppareissa yleensä se, että siellä on se, vielä tulee jossain se lauseke, että ja tämä koskee myös niitä kaikkia mahdollisia tulevia julkaisumuotoja, vaikka ne olisi jotain UFOt kuussa, mutta tavallaan your ass is ours. Tähän niin kuin pitäisi pystyä vaikuttaa. Et olisiko se sitten tommoinen Lilit-tyyppinen rakennelma, jos tavallaan niin kuin syntyisi enemmän tuommoisia lilittäjä, jotka olisi linkittynyt eri toimialoille, mutta että samaan aikaan, siis yksi suuri ongelmahan kulttuurissa on se, että me ollaan aika kirjava joukko. Ja se on yksi asia, jolla niin kuin sitten noin julkaisijatahot ja oikeudenomistajat on niin kuin pystynyt päätemään, kuten myös tietenkin myös ton mediatalon omistajat siihen, että se vesitettiin, sitä mitä yritettiin ajaa, että tähän tekijänoikeuslaki olisi tullut tämän kohtuullisen korvauksen kohdalla myös tämä kollektiivinen sopiminen, mutta se ei mennyt läpi. Mutta jospa siihen pystyisi löytämään jonkun, ja se perusteltiin nimenomaan sillä, että me ollaan liian kirjava joukko, ja nämä alat on liian kirjavia ja liian erilaisia. Mutta kyllä niin kuin loppupelissä ehkä niin kuin se asia, mikä oli tämän koko paneelin nimikin, että artisti maksaa, niin, tai maksaako artisti, niin tulevaisuudessa, niin kyllä tähän asiaan pitää tarttua. Kiitos Markus. Ja jos mä annan lopuksi muutama ajatus, joka tässä on tullut mieleen. Ensinnäkin kun sä puhuit tuosta, että Kronbergin raportti ei ole mennyt eteenpäin, voi ajatella, että tässä nykyeduskunnassa aika harva kulttuuriin liittyvä asia on mennyt eteenpäin. Ja mä, ainakin kun mä katson eduskunnan kokoonpanoa, niin ei ehkä niinkään harmita se, keitä siellä on, mutta enemmän se, että keitä siellä ei ole. Että se niin kuin näkyy siinä eduskuntakeskustelussa ja siinä, että siellä ei ole esimerkiksi kulttuurin edustajia ja kulttuuriväkeä tai kulttuuripolitiikkaa ajattelevia poliitikkoja kovin paljon. Ja ehkä sehän on asia, johon kansalaiset voi yrittää vaaleillakin vaikuttaa toivottavasti. Ehkä näin Kalevalan päivänä toinen ajatus, joka tuli mieleen tuossa, mun mielestä se oli kirjailija Pekka Lounela, joka sanoi, että koko Suomi on alun perin kirjallinen idea. Niin kuin tämä valtio on tässä Ruotsin ja Venäjän välissä, koska on ollut Kalevala ja koska on ollut niin kuin tämmöinen
ajatus itsenäisestä valtiosta ja näin poispäin. Että se ehkä saadaan kiittää aika paljon kulttuuria siitä, että ylipäätään tässä kohdassa on tämmöinen itsenäinen maa olemassa. Ja mä tulin tänne tuosta Groteskista, jossa oli mieletöntä valoa, radioaseman tämmöinen päivän lähetys mielenterveysongelmaisten ja Lyhty ry:n ja Pentti Kurikan nimipäivien ja muiden. Ja siinä jotenkin tuli taas se kulttuurin merkitys niin kuin yhdellä tavalla äärimmäisen konkreettisesti. Kaikki tietysti tsemppaa tuota Pentti Kurikan nimipäiviä nyt illalla tuolla, mutta aika niin kuin häkellyttävällä tavalla kaikessa tämmöisessä mielenterveystyössä, terapiatyössä, missä tahansa, niin tuli tietysti kulttuurin ja musiikin merkitys esiin. Mulle joku tuttu lääkäri, jonka kanssa puhuttiin Maslowin tarvehierarkiasta, niin sanoi, että kaikki mitä mä oon koulussa oppinut Maslowin tarvehierarkiasta on pielessä, koska mä muistan oppineeni tän, että ensin on nämä fyysiset tarpeet ja sitten ihan lopuksi tulee henkiset tarpeet ja luovuus, koska hän sanoi, että Maslow ei koskaan tutkinut tätä, että se oli vaan niin sanottu Stetson-menetelmällä se Maslowin tarvehierarkia. Et ensinnäkin on tutkittu eri kulttuureissa, että ne on eri järjestyksessä, ne Maslowin tarvehierarkian tarpeet eri kulttuureissa. Mutta sitten häkellyttävintä on, että noin 10% ihmistä Maslowin tarvehierarkia on ylös alasin. Että ne vaikka näkee nälkää, voidakseen tyydyttää ne luovat tarpeensa. Ja mun mielestä tämä on hirveän hyvä oivallus, ja toivottavasti se on jopa todellinen oivallus, että ihmisillä arvot asettuu eri järjestykseen, ja on paljon ihmisiä, joille nämä niin kuin luovuus ja taide ja tämmöinen merkitsee elämässä äärimmäisen paljon, ja tietysti joko näiden asioiden seuraajana, kuluttajana tai sitten niiden tuottajana. Ja tässä mä tuun tähän Heikki Masaliinin kysymykseen, että mitäs päättäjät on sitten tehnyt vaikka yksin yrittäjien tai taiteilijoiden eteen, ja tämä Lilit on munkin mielestä hyvä esimerkki, jossa on niin aika luovasti sitten sovellettu kaikkia niitä rakenteita, joita tämä yhteiskunta tarjoaa osuuskuntamuotoiselle yhteistoiminnalle, ja ehkä nyt pikkuhiljaa on tullut niin yksin yrittäminen ja sen sosiaaliturva ja ylipäätään pienyrittäjän niin kuin mahdollisuudet kaikilla muillakin aloilla esiin, koska nykyään rupeaa olemaan tämmöinen yhteiskunta, missä jokainen siivoojakin on yksin yrittäjä, eli tämä tämmöiset isojen systeemien rakenteet on purkautunut, ja siinä mielessä ehkä tullut niin kuin uusi rako ja mahdollisuus myös järjestää niin kuin luovien alojen tilanne uudella tavalla. Ja minusta täällä on hyvin puhuttu näistä omakustannemahdollisuuksista ja tämän tyyppistä, jotka on lisääntynyt tavattoman paljon. Ja ehkä myöskin ihmisten mahdollisuus palkkatyöstä yrittämiseen ja takaisyrittämisestä palkkatyöhön ja näin poispäin. Tästä toivottavasti tulee joustavampaa. Me on tässä keskustelussa puhuttu myöskin Yleisradiosta, ja minusta se on iso asia, olisi oman keskustelunsa väärti, mitä se voisi tässä tilanteessa tehdä. Ja ehkä niin kuin mäkin tykkäsin tästä Hyvinkään orkesteripuheenvuorosta sen vuoksi, että tämä iso pohja niin kuin kulttuurissa ja taiteessa merkitsee todella paljon, että meillä on kouluissa taidekasvatusta ja tämän tyyppistä, ja siinä nämä kaikki kulttuurilaitokset on kyllä niin kuin ihan avainasemassa, ja toivottavasti me ei nähdä, mitä Markus varoitti, että tulevalla kaudella leikataan kulttuurista, niin toivottavasti me ei nähdä sitä, vaan tullaan niin kuin sekä kunnissa että valtion tasolla pitämään huolta, että myöskin nämä taideinstituutiot toimii. Mulle ei oikeastaan jäänyt mitään muuta tähän kuin hyvin suuri kiitos tässä kohdassa kaikille panelisteille, Markus, Anssi, Lotta-Liina Niko, eli siitä, että olette tulleet tänne ja jaoitte kokemuksenne ja tietonne tämän yleisön kanssa. Ja äärimmäisen suuri kiitos yleisölle, että kulttuurikeskustelu kiinnostaa. Kiitos järjestäjille, ja haluuko Leena ottaa viimeisen sanan täällä? Anna mennä. Joo, mä oon Leena Rantanen, mä oon Pekan vaalipäällikkö nyt eduskuntavaaleissa, ja tulin tuomaan keskustelijoille. Tämä on maksettu mainos vai? On, maksettu mainos. Kiitokset teille. Tässä on näitä Pekan kampanjakasseja, joiden sanoma nyt tuntuu tässä keskustelussa iskostuvan aika hyvin. Kiitos teille. No niin, ja aplodit osallistujille. No niin, kiitos kaikille.